5 ja 6, kummallakin 21 pistettä kasassa. Sarjan hännillä TPV:llä 16 ottelusta 7 pistettä kasassa. VPS eilisen tasurin turvin nousi 14 pisteeseen. Siinä sarjataulukkoa lyhykäisyydessään. Ja mennään seuraavaksi kuuntelemaan, mitä joukkueen valmentajat Juha Malinen ja Esa Pekonen juttelivat Matti Tammistolle tässä ottelun alla. Melkein paikalliskamppailu on tänään käynnissä täällä Myllykoskella ja Myllykosken valmentaja Malinen. Minkälaista ottelua nyt illalta odotat? No meillähän on pieni loma tässä taustalla ja mä uskon, että intensiivisyys on kyllä kova tässä matsissa ja paikalliskamppailun leima. Plus lisäksi se, että me voitettiin viime kerralla Lahdella, että Lahdella varmaan hampankolossa jotain. Tästä tulee kovaa, tästä tulee tiukka vääntö, mutta että se, joka on sitkempi, niin voittaa. Lahdella on tullut tuonne heidän kärkeen vähän uusia ihmisiä, eli Ismo Lius on tullut takaisin tänne SM-sarjan tasolle. Minkälaisena pelimiehenä häntä pidät? Ismo Lius on valtakunnan paras maalintekijä. Ja mä olisin viime vuonna esimerkiksi toivonut, että hän olisi pystynyt jatkamaan meillä pitempään, mutta näin ei käynyt. Ja Ismo Lius ei kuitenkaan ole nyt harjoitellut kunnolla. Mä uskon, että 60 minuuttia on hänen aikansa ja se 60 minuuttia täytyy pitääkin. Toinen juttu on sitten Rodrigo, joka tukee häntä. Rodrigo on tällä hetkellä liiga ehkä ovelin pelintekijä. Hänet täytyy sitten pystyä ottamaan kokonaan pois pelistä. Mites toi teidän keskikenttä, kun Lindberg puuttuu sieltä? Tuleeko jotain varmistuksia alempaa? Täytyy olla realisti. Lindberg ja Manso on hankittu meillä pelintekijöksi ja molemmat on pois, niin silloin ei kannata sitä peliä hirveästi tehdä, että nyt täytyy pelata suoraviivaisesti. Okei, katsotaan mitä matsissa käy. Joo, katsotaan. Hei. Esa-Peksa Pekonen, Lahden peräsimestä. Paikalliskamppailu, niin kuin tuossa Malisen kanssa todettiin, minkälainen tutina on tuolla lahtelaisten poikien housuissa? No kyllä, meillä on tietysti ainakin revassi, me hävittiin 2-1 Lahdessa, että kyllä meillä on niin kuin halu näyttää, että Lahdesta tullaan. Mites, tuleeko jonkinnäköisiä erikoisvartioina ja tänään Myllykoskella? Onko Gibson semmoinen kundi, kuka otetaan pihteihin? Joo, kyllä Kinnusen Toppa tulee Gibsonin ottamaan kuitenkin. Gibsonin kautta kuitenkin niin Mypan peli aika paljon niin kuin hyökkäyspeli rakentuu, että käytetään niin kuin joko päähän nostetaan tai käytetään jalkaa ja siitä pudotetaan. Kinnusen Tompalla on nyt niin kuin hyvä paikka näyttää hakea taas tuntumaan, kun jos haluaa taas ammattilaisympyröihin palata tämän kauden jälkeen täältä Suomesta, niin siinä on hyvä sellainen painiottelu tulos varmaan. Malisen kanssa tuossa keskusteltiin myös Ismo Liuksesta. Malinen oli sitä mieltä, että Ismo on tänään tunnin mies. Mitä mieltä itse oot? No se on varmaan aika lähellä näin, että Ispi ei varmaan täyden ottelun kunnossa ole, mutta me lähdettiin siitä, että laitetaan Ispi tänään avaukseen, että katsotaan kuinka pitkään jaksaa sitten. Katsotaan, 90 minuuttia edessä ja matsin jälkeen nähdään. Joo, okei, kiitos. Tuttu Veikkausliigan lippu paikallisten junioreiden käsissä ja katsotaan joukkueiden avauskokoonpanot. Valmentajana Mypalla siis Juha Malinen. Maalilla unkarilainen István Mitring numerolla 23. Kenttäpelät 2, Miikka Multaharju, 4, Tomi Pakarinen, numero 5, Jukka Lindström, 7, venäläinen pikakiituri Vyacheslav Malakejev, 10, Sami Väisänen, numerolla 11, jälleen Mypa-paidassa Arto Lautamatti, 15, Mika Hernesniemi, 16, joukkueen kippari Toni Huttunen, 17, Markus Heikkinen ja numerolla 21 tykki Nathan Gibson, eteratkaisväriä Mypan kärkeä, hän on 6 maalin mies. Siinä siis Mypan avausmiehistö. Vaihdossa Timoska, Lindberg, Korhonen, Uotinen, Aho ja Smirnov. Ja Mypan joukkueen ryhmitys tässä. Kyllä, tämä muistuttaa vähän tällaista 4-3-3 systeemiä. Malakiev, Lautamatti, Hernesniemi muodostaa tuollaisen permudan kolme, johon tarkoitus hukuttaa sitten FC Lahden vastaava keskikenttä. Mypan avainpelaajista yksi on varmaan Miikka Multaharju. Huomenna mahdollisesti pelaa hollantilaisryhmä Emmenin riveissä koeottelun. Hänen tehtävään pitää laita ja sitä kautta tuoda sitten keskityksiä Gibsonin päähän. Toinen avainpelaaja on Vyacheslav Malakejev, jonka tehtävä on toimia postimerkkinä, eli liimata FC Lahden pelintekijä Rodrigo. Ja kolmas on sitten Nathan Gibson. Hänen tehtävä on tehdä maaleja. Hän on tämän kauden Mypan maalitykki 6 maalilla. Siinä oli Mypan miehistö avainpelaajineen ja mennään katsomaan miltä vierailija FC Lahden kokoonpano näyttää. Valmentajana Esa Pekonen, maalilla 1, Niko Simola. Kenttäpelaajat 2, Petri Pasanen,
3, Brassi pelaa Bola. 5, kapteeni Timo Marjamaa. Numero 6, Jarkko Koskinen, joka aiemmin on edustanut Mypaa. 7, Lasse Peltonen. 9, elävä legenda Ismo Lius. 10, pelintekijä Rodrigo. 13, Mika Motturi. Numero 19, Tuomas Kuparinen. Ja numero 20, viime kaudella Belgiassa mestaruuden voittanut Tomi Kinnunen, Suomen A-maajoukkueen miehiä. Vaihtopelaajat Järvinen, Kaasalainen, Huvendal, Väyrynen, Harila, Väisänen. Petri Järvisellä tänään 300. pääsarjaottelu Suomen pääsarjassa. Onnittelut siitä jo Järän suuntaan. Ja tässä FC Laarin kenttäjärjestys. Näyttää olevan tämä 4-4-2 systeemi. Kärjellä Liuksella Rodilla aika vapaat roolit Husera kärjessä. Yksi FC Laarin avainpelaajista varmaan tulee olemaan Ismo Lius. Saa nähdä kuinka kauan jaksaa kentällä olla, mutta sen ajan varmasti todella vaarallinen. Se kaikki on oikein parempia suomalaisia maalintekijöitä. Ja sitten FC Laarin pelin sielu Rodrigo. Hänen kauttaan kulkee kaikki FC Laarin hyökkäykset. Ja yksi toinen osapuoli tästä mielenkiintoisesta kaksinkamppailuparista, eli Tomi Kinnunen, Belgian mestari. Varmaan kolisee pää useastikin Nathan Gibsonin kanssa tänään. Tomi Kinnunen, joka Vaasan palloseuran kautta lähti Belgiaan Genkin riveihin. Hän on vuokralla kauden loppuun saakka FC Lahdessa ja toivon mukaan sitten Kinnunen nähdään jälleen ensikaudella Juha Reinin seurakaverina Genkin miehistössä. Esitellään myös ottelun tuomaristo. Päätuomarina Tuusulasta saapuva Mika Peltola, 36-vuotias, 6. pääsarjan kauttaan tuomaroiva tuomari, entinen Malmin palloseuran maalivahti. Avustavat erotuomari Jyrki Filppu, hän toimii pääkatsomon puolella ja aurinkokatsomon puolella Pekka Simojoki. Kummatkin avustavat tuomarit tulevat pääkaupungista Helsingistä. Ja Peltola ainakin tällä kaudella esiintynyt ihan mukavasti näissä pääsarjakuvioissa. Vanhana veskarina varmasti osaa myös lukea hyvin peliä. Kyllä, nimenomaan hän on hyvä tatsi tuolla kentällä. Osaa olla tarvittaessa tarpeeksi jämäkkä, mutta osaa lukea peliä erittäin hyvin. Mielenkiintoinen ottelu lähdössä käyntiin. Toukokuun lopussa Lahdessa vierailija Mypa silloin voitti tiukasti 2-1. Ismo Lius alkukausi kakkosdivarin FC Hämeenlinnan riveissä siellä Jari-Pekka Keurulaisen alaisuudessa, ja Liushan toimi joukkueessa myös kakkosvalmentajana. Ispi ehtimättämään pallon Hämeenlinnalle peräti 8 täysosumaa ja sitten siirto pääsarjan. Tämän ottelu käyntiin, Myllykosken pallo voitti teikkauksen ja Malakejuvin kautta lähtee Myllykoski eteenpäin. Multaharju pystyyn ja jo ensimmäisen kerran Batista ajelee päin Myllykosken pelaajia. Törmäilykurssilla oli Arto Lautamatti. Lautamatti, joka oli muutaman ottelun verran vuokralla Joutsenlaisen seuran kultsuriveissä ykkösdivarissa, pelasi siellä erittäin mukavasti ja on jälleen päässyt takaisin tosi toimii Mypan miehistöön. Lautamatti naapurikunnasta Voikkaalta lähtenyt ja siellä käynnistyt hänen pääsarjan yleensä jalkapallouransa Kotkan silloisessa työväenpalloilijoissa muutama kausi sitten, mätti myös varsin paljon palloja maaliin. Ottelu alkanut niin kuin tällainen keskikastin kamppailu yleensä kulkee tässä alkuvaiheessa, eli haetaan vähän tuntumaa, haetaan niitä omia pareja sieltä, otetaan ensimmäiset kovat kontaktit. Ja nimenomaan vielä Lautamatti sen verran, että hän oli kakkosen Itälohkun maalikuningas vuonna 1996, teki silloin peräti 26 maalia. FC Lahdella viime aikoina on peli hieman mättänyt, 6 ottelusta vain 1 voitto, nimenomaan 6 viimeisestä ottelusta. Kotijoukkue Mypan puolellahan Juha Malinen taanoi se HJK-tappion jälkeen, kun Mypa hävisi täällä Saviniemessä 0-3 maaleen. Antoi eroanomuksensa Mypan seurajohdolle. Sitä sitten pähkäiltiin sen anomuksen kanssa ja lopulta Malinen jatkoi. Ja herätyksen myötä myös joukkue haki Kupitalta pisteet Interin vieraana. Kyllä tämä on niin kuin sen viimeinen keino, minkä valmentaja voi tehdä herättäkseen joukkueen. Ja ainakin tällä kertaa toimii. Mutta kyllähän se on niin, että ne on pelaajat tuolla kentällä sen työn tekee. Heidän täytyy ottaa vastuu siitä, että tulosta tulee. Hyvin pitää pallon hallussaan Arto Lautamatti, kaksikin Lahden pelaa miehen kimpussa. Näin pannaan pallo keskiympyrää, jossa eteenpäin heittää palloa Mika Hernesniemi. Laidalta tavoitellaan Multaharjua, joka siis huomenna testaa Emmenin riveissä ja hakee mahdollista pestiä Hollannin kakkossarjaan. Emmenissähän on aikoinaan ollut suomalaisia pelaajia Mika Nurmela, Antti Heinola. Nyttemmin Emmenissä on tämä nuori kaarinalaismaalivahti, 16-vuotias kaveri, joka toimii siellä lähinnä reservijoukkueen molarina.
mielenkiintoinen kaveri FC Lahden joukkueessa on parikymppinen Kuparinen täällä vasemmalla laidalla. Ainakin henkilökohtaisesti aika uusi tuttavuus mulle. Etunimeltään Tuomas. Jälleen rajua taistelua. Nypa ottaa taas kaksin kamppailussa voiton itselleen. Gibson alakertaan joukkueen kapteenille Huttuselle. Toni Huttunen, joka aikoinaan oli Jyrki Helliskosken luottomiehiä. 2-1 olympiajoukkueessa ja pelasi myös erinomaisesti täällä jo muutama vuosi sitten, kun Mypa pelasi eurokentillä Liverpoolia vastaan. Siinä otteluparissa Liverpool paineli jatkoa, mutta Huttunen on nimenomaan kymenlaaksolaisen jalkapallokoulun tuotteita ja on kotiyleisön suuria suosikkia, totta kai. Kyllä hänen roolinsa on tulla ylös pallon kanssa ilman palloa, eli tällainen nouseva pakko. Ja nyt pitää kiirettä, kun pallo Rodrigolla. Moottori hakee laidasta tilaa, edelleen Rodrigo. Käyttää palloa Kuparisella. Nypa on voittanut tässä ottelun alkuhetkellä. Järjestetään kaikki kaksi kamppailut. Kovalla tsemppifiiliksellä näköjään kotijoukko on tähän matsiin lähtenyt. Kyllä Malina on varmaan herättänyt kopissa porukan hirmuiseen taistoon. Tämä on kuitenkin tärkeää, että tässä alussa saadaan heti yliote vastustaa. Koskiselta on hyvä syöttö Liukselle. Liuks saman tien laitaan. Huttunen voittaa pääpallon. Malakejev. Koskinen, entinen Mypa-pelaaja toki. Lahdesta lähtöisin. Koskista otetaan väärin ja vieraili FC Lahdelle vapaa potku etäisyyttä maaliin noin 30 metriä. No, siinä tultiin aika vauhdilla, sen jälkeen vielä varmistettiin pienellä repimisotteella, että kaveri pysähtyi. Hetki kuluttua 4 minuuttia täynnä, suoraan lähetystä mennään Kanal Plussalla. Paikallisottelu Myllykosken pallo FC Lahti. Etäisyyttä paikkakunnilla noin 75 kilometriä. Varmasti tehosteista kuulemme, kun FC Lahden fanaattinen kannattajoukko panee parastaan. Lahdella on yksi Veikkausliigan fanaattisimmista kannattajoukosta takana ja tukenaan. Rodrigo vasurilla pilkun kohdalle. Hypan pelaajat vievät kuitenkin tämän pääpallon ja kulmalipun tuntumasta vierailijoille rajaheitto. Siinä haettiin ylösnoususta kinnusta. Olisin minäkin odottanut Bolan karmea tykkiä. Hänellä on hyvä laukaus, että oli sellainen etäisyys, kun melkein suoraan vetokin kokeilla. Mun lähikuvissa vilahti 29-vuotias unkarilaisvahti Istvan Mitrin. Varsin isokokoinen 190-senttinen 24-kiloinen jässikkä, joka on esitynyt edukseen Mypan maalilla, kun tänne Annelakoskelle saapui kesken tämän pelikauden. Lahden rajaheitto etutolpalle. Kinnunen isona pelaa voittaa pääpallon. Tomi Kinnunen lähtöisin puolestaan täältä Myllykoskelta Vaasan kautta siis Belgiaan ja nyttemmin FC Lahden riveissä vuokrapelaajana. Kun ottelu ensimmäinen kulmapotku, kun hetken kuluttua 5 minuuttia täynnä ensimmäistä puoliaikaa. Tässä puolestaan lähikuvissa Hypan ykköskärki Nathan Gibson ja kulmuri antamaan itse oikeutetusti Brassi Rodrigo. Tällä kertaa keittiön puolelle ja Mypan maalipotkulla jatketaan. Ja tässä yritettiin takatolpalle sekä Bola että Kinnunen nousevat sinne. Ja Mitrin välittömästi tänne Suomeen tultua valtasi vakiopaikan Mypan liigamaalilta. Unkarissa hän on edustanut mainekkaita pääsarjaseuroja Videotonia, Peskiä, Kisvestiä ja Siofokia. Varsin kokenut unkarilaisvahti. Jälleen Peltola näkee rikkeen syntyneen keskialueella ja vapari tulee FC Lahdelle. Kun kuvissa Lahden numero 6 Jarkko Koskinen reippaan kasvatti, pelasi peräti 6 liigakautta Mypan riveissä vuodesta 1993 vuoteen 1998 saakka. 12 kertaa nuorten maajoukkueessa 13 poikien maaottelua. Bolan kautta palloa eteenpäin, Lius suojaa hyvin, Bolalle jättö, hyvä vasemmalla laukaus. Kierteisenä ulko syrjällä. Bola oli päättämässä tätä Lahden hyökkäystä ja näin jälleen toistamisen lyhyen sisällä Mypalle maalipotku. Siinä toimii hyvin tutkapari Lius ja Bola. Kyllä tässä nähdään yksi Ismo Liuksen parhaimmista ominaisuuksista, eli tuo pallon suojaus. Hän piti palloa, jolloin Bolalla ei aikaa hakea vetopaikkaa. Bola koko nimeltään Joao Batista Pereira. Kokenut pelimanni ikää 32 vuotta. Kasvattaja seura Guarani FC. Alkukausi kuitenkin Lahdessa on sujunut varsin kovasti loukkaantumisten merkeissä. 187-senttinen isokokoinen brasilialaispuolustaja. Aika rauhaton tullut tämä pelin alku tosiaan. Että palloa potkitaan nyt päästä päähän ja haetaan kovaa kontaktia jatkuvasti. Että mä uskon, että tämän alku häsläkän jälkeen päästään nauttimaan vielä lyhytsyottä pelistä. Ismo Liuksen vuokran yhteydessä hän FC Hämeenlinnan suuntaan matkasivat Luciano Martins ja toinen brassi Deco. Martins kokenut konkari, viihtynyt jo useamman kauden Suomessa. Ja Luciano varmasti kakkosessa paha pideltävä sikäläisille pakeille. Todella kova sana siellä, että hän
ei vaille peliaikaa FC Lahdessa ja varmasti ihan järkevä siitä. Ja Markku, ilmeisesti tässä voidaan sanoa, että tämä Liuksen päästäminen pääsarjaan oli aika paljon myös sen seurausta, että Lahtihan on jo, Hämeenlinna on suhteellisen salentissa omassa kakkosen lohkossa ja näin keurulainen Tsene antoi sitten Liukselle uuden mahdollisuuden pääsarjassa. Kun katsotaan mitä tekee Lypa, hyvä paikka, Multari tulee röyhkeästi boksin sisään laukoon, mutta Simola venyy ja Mypalle ensimmäinen kulmapotku. Erinomainen ylöstulo Miikka Multaharjulta. Kyllä hän tuli täältä laidalta keskelle, jolloin hän jäi ilman vartiointia ja pääsi hyvin ajamaan sisälle. Loistava pystysyöttö siihen väliin. Pystysyöttö tarjolle Toni Huttunen. Kyllä. Yritti kovaa matalaa jalkojen välistä. Takakulmassakin ehkä olisi ollut tilaa. Hyvä tilanne. Kulmuri antamaan numerolla 15 pelaava Mika Herresniemi. Käsimerkit näytetty. Jonkinlaista kikkaa ilmeisesti odotettavissa. Rodrigo kautta pallo keskialueelle. Koskisen päästä pallo Rodrigolle. Pyöritys kuitenkin edelleen jatkuu. Ei ole paitsi jo Gibson pääsee vetämään. Ja toistamiseen erinomainen jalkatorjunta Simolalta. Refleksit näköjään tällä herralla paikalla. Kyllä, ainakin päässyt hyvin peliin mukaan tässä viimeisen minuutin aikana. Ja taas tulee Huttunen. Gibsonia tavoitellaan. Syöttö karkaa kuitenkin aurinkokatsomon sivurajan yli. Lahden rajaheitto. Siinä Lahti nosti puolustusta. Ja aha, siellä kaveri jäi keskellä. Taisi olla Marjamaa, jäi vähän liian alas. Ja siitä avautui paikka. Ja selostaja korjaa äskeisessä tilanteessa. Hyökkäyksen päättäjänä ei ollut Gibson, vaan numero 17 palloileva Markus Heikkinen. Kuparinen takiaisena kimpussa Huttunen ja Multaharju ovat aloittaneet todella vahvasti. Mypa vyöryttää jatkuvasti täältä oikean kautta hyökkäyksiä eteenpäin ja Lahden pelaat saavat kyllä olla tarkkoina. Rodrigo. Vasuri laulaa ja Lius hakee hyvin tyhjät pois. Lius vastaan Heikkinen. Lius tekee jälleen helpoksi. Takaa löytyy moottorin keskitys. Hyvä puolustus putsaa pallon 16 boksi ulkopuolelle ja jatkossa Herresniemi siirtää laitaan, jossa Sami Väisänen hakee tyhjät pois. Varsin vauhdikkaassa merkeissä on tämä ottelu lähtenyt käyntiin, kun kohta 10 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa takana. Joo, aika monen säpinä päällä. Mypan peli sen verran, että Väisänen on aika lailla ilman palloitua vasemmalla. Multaharjua aika paljon käytetään täällä. Kaveri on varmaan aikamoiset näyttöhalut jo tänään. Ajattelen tulevaa ammattilaisuraa. Sami Väisänen oli viime kaudella Mypan paras liigamaalin tekijä 7 maalillaan. Väisänen oli aikoina aikamoinen nuorisolupaus ja odotettiin vain, että milloin Väisänen suuntaa Euroopan kentille ja muutama kerran hän on käynyt näytillä ainakin tuolla Saksan suunnalla, taitaa olla Hollannissakin. Hollannissa yrittänyt sopimusta. Toistaiseksi kuitenkin mies viihtyy näillä kotoisilla viheriöillä. Kyllä, parhaimmillaan oikein laitapakin painaa, niin erittäin hyvä harhauttelija, nopea kaveri, pystyy myös ratkaisuun. Tämä liigaottelu Mypa FC Lahti on kovasti framilla myös Veikkauksen vedonlyöntipeleissä. On moniveto kakkosessa, jossa muina otteluna Allsvenskan pelit Vestara Frölunda ja M. Kanerva entinen seuraa Elfsborgia. Elfsborghan siellä selkeä suosikki vai kuinka? Kyllä uskon. Vähän tahmeistu aloittanut kauden. Tai aloitti itse asiassa hyvin, mutta nyt on hyytynyt. Mä uskon, että kaverit klaraa itse kuiville. Ja sielläkin kyseessä lähes paikallisottelu. Ja kolmas kohde monivedossa on Roosudella pelattava Aiko Norrköping. Lisäksi tämä peli on pitkässä vedossa ja myös tulosveto kolmosen kohtina. Seuraavaan näitä asioita, mitä pidemmälle tämä peli kehittyy. Ja kun toivon mukaan maaliverkot saadaan jossain vaiheessa tötteröille. Nyt näyttää, että Heikkinen ottaa Liusta aika lailla ja Ismo Lius yrittää juosta tuonne Heikkisen selän taakse. Ja näin tällä tavalla irtoa tuosta vartioinnista. Ja aika kovaa Pasanen ajelee siinä väistäpäin ja näytti jo siltä, että Peltola kaiveli korttipakkaa, mutta toistaiseksi armo kävi. Ja kyllä varmaan tullaan paljon näkee taklauksia ja se mikä on hienoa, niin täällä on kenttä kasteltu ennen ottelua, jolloin pallo liikkuu paremmin ja myös liukutaklaukset ovat mahdollisia. Kenttähän on suorastaan nerokkaan loistelijassa kunnossa. Aivan blyysi, sanoisi Askolin Panda. Ja eilen siis Askolin suojatit hakivat arvokkaat 3 pistettä Helsingin Olympiastadionilta ottelussa, jossa Inter voitti HJK 1-0 Jari Vanhalan komealla maalla. Pallo alakertaan Bolalle. Bolan hyvä puolenvaihto, Kuparinen Huttunen varmasti usean otteeseen jalat kolisivat yhteen. Pallo jälleen Bolalle. Loukkaantumiset toivottavasti hänen osaltaan muisto vain. Vasurilla pallo 16 viivalle.
Kuivan puolustus pääsee kuitenkin puolittain väliin ja lopulta Koskinen laukoo ohi. Ottelu alkuhetkellä Tomi Pakarinen on selvästi hallinnut ilmatilaa Mistringin vartioman Mypamaalin edustalla. Olet oikeassa, vähän turhi tuollaiset pitkät pallot. Ismo vaikka onkin hyvä maalintekijä myös päällä, mutta ei kuitenkaan ole niitä pisimpiä kavereita. Ja useasti varmaan jääkin usekas kakkoseksi. Ja saapa nähdä kuinka monta kertaa menevät ja menee kaksikko Pakarinenkin sekaisin. Nämä pelaajathan pelasivat yhdessä monta vuotta täällä Mypan tai silloisessa junioriorganisaatiossa ja sitten ne tietty ovat eronneet, kun nyt lautavattia haetaan taidokkaasti moottoripelaan rinnalla pallon alaspäin maalivahti Simolalla. Ja vielä herrat Kinnunen ja Pakarinen aikamoisia hongan kolisteja. Kyllä jo voisit olla ulkonäköisen, itse myös pelityylisen puolesta veljeksi. Niko Simola. Simola tänään FC Lahden maalivahtina kakkos. Kassari Toni Etuseppälä on loukkaantumisen takia sivussa ja aika mielenkiintoinen tilanne sikäli, että jos Simola loukkaantuu, Lahdella ei varsinaista kakkosmaalivahtia ole tänään ollenkaan kokoonpanossa mukana. Mitä tekee Rodrigo Koskiselle ja selkeä käsivirhe, tämä jää Peltolalta näkemättä, pallo osuu Huttusen käteen, peli kuitenkin jatkuu, lautamatti ja kakkosmaalivahtina tarpeen tullen, toivottavasti tätä tapahtumaa ei nähdä, eli toivomme tietenkin, että Simola saa pelata tämän ottelun loppuun saakka. Tarvittaessa nuori, mielenkiintoinen pelaaja Mika Väyrynen hyppää maalipuiden väliin. Pelaaja, jonka perään Ajax on varsin julkisesti kuollanut ja saa sitten nähdä, josko Mika Väyrynen nähdään Jari Litmasen jalanjäljellä jossain vaiheessa Ajaxin miehistössä. Olisi varmaan mielenkiintoista nähdä myös tänään kentällä. Toivotaan. Ja Väyrynenhän oli kapsankari, kun Lahti voitti Veikkaa Suomen Cupin ottelussa FC Hämeenlinnan jatkoajalla 4-0, 19 minuuttiin, puhdas hätrik. Upea teko. Ja neljännestä maalista vastasi Rodrigo. Liusta haetaan. Hyvin pelaa kuitenkin tilanteen Markus Heikkinen. Kotiyleisö on sitä mieltä, että tilanteessa olisi kuulunut maalipotku Mypalle. Peltola eri mieltä ja FC Lahdelle toinen kulmapotku, kun ottelu ensimmäistä puoliaikaa takana. Kohtsillään 14,5 minuuttia. Lähikuvissa Ismo Lius, kaikkien aikojen maalipörssin pääsarjan maalipörssin kolmas mies. Liuksella 334 ottelua ja käsittämättömät 189 maalia. Kai Palman kakkosen 191 osumaa ja superhessu Heikki Suhonen pääsarjan kaikkien aikojen maalitykki 206 maalilla. Kulmapotkussa Rodrigo. Kierteisenä tulee ja jälleen Tomi Pakarinen omissa korkeuksissaan. Pakarisen päästä pallo tulee Lasse Peltoselle, jatkossa Lahden rajaheitto. Tässä näyttää olevan näissä Lahden kulmissa kaksi variaatioa. Marjamaan päähän tuo etutolpa tai sitten Kinnunen ja Pola tuonne takatolpaan. Ja Ismo Lius tosiaan hänestä vielä sen verran, että yksi motiivi hänelle varmaan, miksi hän tuli näihin liigakentille vielä, on näiden ennätysten rikkominen. Eli en pidä täysin mahdottomana, vaikka hän olisi tämän kauden jälkeen Suomen kaikkein oikein paras maalintekijä. Sitten asiaa varmasti jännittää kotikatsomossa esimerkiksi Heikki Suhonen, turkulainen maalitykki. Ismo Liusta jälleen tavoitellaan. Ehkä turhaan vedetään nyt pitkää palloa, kun voisi hakea maita pitkin ratkaisua. Liukselle vaan jalkaa. Kyllähän ottelu alkuhetket ovat jo näyttäneet, että Lius panee välittömästi pallon ykköskosketuksella omille ja tekee pelaamisen erittäin helpoksi. Kyllä siellä Rodrigo levitteli jo käsiä, että miksei pelata. Muutaman kerran tässä väläytteli jo omaa henkilökohtaista taitoaan. Ja kyllä se on niin, että kaikki ratkaisevat syötöt tuosta keskentä lähtee Rodrigo jalasta. Ja esimerkiksi tämän päivän tuoreemmassa veikkaassa Esa Pekonen antoi hieman ruoskaa Rodrigolle. Hänhän on varsin ailahteleva, tulisieloinen pelaaja välillä. Kanssapelaajat saavat kuulla kunniansa, mutta toki parhaimmillaan Rodrigo, erinomainen taitava keskenttäpeluri. Pitää paikkansa. Sullahan on kokemuksia yhteistä pelaamisesta. Kyllä, hoikoajalta mestari vuodelta. Hän on sellainen kaveri, joka vaatii tiettyjä vapauksia ja pelipäälle saattoissa aivan täyturimainen pelaaja. Kun pallo jälleen alakerrassa Bolalla. Bola on aloittanut pelin hyvin. Ja nyt aika törkeästi Gibson ajelee takapäin jaloille. Toistaiseksi vielä kortit eivät ole nousseet. Nyt annettiin aivan väärästä paikasta tämä vapaapotku ja näin Peltola näkee ja näyttää, että keskiviivan tuntumasta Mypalle, Lahdelle vapaapotku. Siinä Gibson halusi näyttää, että turha lähtee kuljettamaan sitä palloa. Sehän kuuluu näihin kontakteihin, että otetaan pientä yliotetta ja halutaan hermostuttaa vastustajaa. Pola hakee liusta ja väliin tulee Mypan puolustuksen keskustasta Markus Heikkinen. Toistetaan vielä toistamista, eli Tomi Pakarinen ja Markus Heikkinen, toppari kaksikko, on aloittanut pelin erittäin hyvissä merkeissä. Ilmasta ei kannata yrittää. Mitä sitten tapahtuu, kun Jarkko Koskinen antaa FC Lahden
Rajaheitto on 17 minuuttia täynnä, 0-0 numerossa mennään ottelua eteenpäin. Pitkä heitto etutolpan tuntumaan, Kinnusta haetaan. Pallo keskialueelle, Gibson tulee alas puolustuksen avuksi, Gibson voittaa tämän pääpallon, nyt olisi nopea vastaisku paikkaa. Herneseemme kaatuu omia aikojaan ja peli jatkuu. Taas tulee Lahden puolustus, aivan älytön räiskäys ja se pallo menee suoraan YPA-vahtiin. Mitringin haltuun. Kentä pitää edelleen kosteena ja pystyy syötöt ottaa tällaisen kimmokkeen tuosta märästä nurmasta, aivan mahdollista saada hyvätkin. Pakarinen. Pakariselta on hyvä pystyy lautamattille. Bola ahdistaa lautamattia. Miestä kuin meren muuttaa sivurajan tuntumassa ja lopulta tilanteesta tuomitaan vapaa potku Mypalle. Arto Lautamattila ikää 22 vuotta. Divariseuraajan miehellä Kumu voikkaa pallopeikot ja KTP. Mypan liigajoukkue se vuonna 1998, kuten jo totesi vuonna 1996. Kakkosen Itälohkon maalikuningas. Varsin kunnioitettavalla maalimäärällä täysosumia silloin 26. Yleisö innostuu, Herneseemi antaa Mypan vaparia. Kierteisenä tulee pilkun tuntumaan. Simola yhdellä kädellä palloa käsiksi. Gibson spurttaa välittömästi pallon perään. Hyvät harhautukset, kimpussa toinen 20 eli Kinnunen. Ja tämä kaksikko varmasti törmäilee tämän ottelun kuluessa vielä monta kertaa yhteen. Aivan varmasti. Nyt olisi kuitenkin tärkeet Mypan kannalta, että Gibson olisi tuolla maalin edessä hukkaamassa keskityksiä sisään, koska hän on kuitenkin selvästi Mypan paras pääpelaaja. Tyypillinen target-pelaaja vai kuinka? Kyllä, kyynärpäät korkealla ja taitava maali. Kuuluttaja panee parasta, hän ottaa yleisön mukaan ja yleisö on kiinnittävästi mukana. Mukavasti on tullut porukkaa tänään Saviniemeen seuraamaan tätä paikallisottelua. Bola voittaa pääpallon ja J. Filppu näyttää maalipotku FC Lahdelle. Täällä Saviniemessähän kapasiteetti on 3900 ja kaikki paikat ovat istumapaikkoja. Yleisöennätys 3884 katsojaa vuodelta 1996 ottelusta Mypa Inter. Ja todella idylli, suorastaan ihana pelipaikka ja kenttä on loistavassa kunnossa. Kyllä kelpaa poikien tänään pelata. Aivan varmasti. Tällaisia futistarikkoja pitäisi ollakin. Ei juoksuratoja. Ei. Katsomot lähellä kenttää. Hyvä kentän pinta. Tällaisista puitteissa nauttii sekä pelaajat että yleensä. Ja jos muistan oikein, niin viime kaudella Markku Kanervan päätöskaudella pääsarjassa, niin täällä homma sujuu tappiollisessa merkissä. Taisi tulla takki jo 1-0 muistaakseni. Mutta ei siitä sen enempää. Ei siitä sen enempää. No no. Unohdettu ne jutut. Toni Huttunen antamassa Myllykosken pallon vapaapotkua, kun tasa 20 minuuttia ensimmäistä puoliajan takana. Edelleen kiitettävästi on kotiyleisö tässä ottossa mukana. Huttunen kokeilee suoraan. Ja homma selvittää Simola Lahden maalissa. Aikamoinen itseluottamus kaveri, jos suoraan yritti. Voi olla, että yritti kovaa tuonne takatolpalle. Mutta harvoin kuitenkaan ihan näin kaukaa pallo suoraan edes. Suora laukauksia ja keskityksen risteys. Otetaan tämä homma tällä haltuun, joo. Pallo Väisäsellä, Väisäsen kimpussa Petri Pasanen, Mypalle rajaheitto keskiviivan välittömästä läheisyydestä. Ja olihan tässä kevään korvilla varsin mielenkiintoinen homma, kun Esa Pekonen havitteli Markku Kanervaa FC Lahden alakertaan. Silloin Lahdella oli lukuisia loukkaantumisia, mutta Kanal Plussan kommentointitehtävät olivat esteenä ja näin lopettamispäätös pysyy. Kyllä, ilmeisesti pula oli aika huutava, koska Veksa tosiaan soitti mulle, mutta saavat hyvän kaverin kuitenkin tuon keskustan, eli Tomi Kinnusen. Ja tosiaan päätös on tehty, että lääkät on naulassa ja siellä pysyy. Ja katsotaan, minkälaiset pelaaja saa nyt Mypa peliin, kun numero 18 palloleva Tuomas Aho tulee Tomi Pakarisen tilalle. Pakarinen on aivan varmasti loukkaantunut pelin alkuhetkillä. Paha takaisku kotijoukkojen Myllykosken pallolle. Kyllä. Pakarinen oli erittäin hyvä näillä pelin alkuhetkillä. Ahokin näyttää aika kookkaalta kaverilta, mutta varmaan Pakarisen kokemus tulee näkyä tuossa puolustuksen keskustasta. Tai sen puuttuminen nimenomaan. Kiitoksia. Korviin tuli tieto, että vaihdon syynä jalkakramppi ja tilalle siis Tuomas Aho vastaa. 19-vuotias FC Kuusankosken kasvatti, tuli täksi vuodeksi naapurisen FC Kuusankosken Mypan liigajoukkueeseen. Debyytti pääsarjassa 27. päivä kesäkuuta ottelussa Jatsia vastaan. Nuori poika joutuu kovan paikan eteen, eli näyttää
ryhtyvän paimentamaan Ismo Liusta tuossa keskustassa. Ja varmasti muistaa tämän ottelun vielä kiikkustuolissa, kun vastassa elävä legenda Ismo Liusta. Ja tässä todellakin Tuomas Ahola todellinen näytön paikka. Jos hän pystyy pitämään Ismo Liuksen nollilla, niin nuorukainen voi kyllä olla tyytyväinen iltapuhteeseen. Kyllä varmasti on. Illalla varmaan banketissa löytyy kavereita paljon. Pallo pyörii keskialueella, Rodrikkoa haetaan, väliin tulee kuitenkin Koskinen. Anteeksi, Lasse Peltonen, Peltosen veto. Mitring on kaivannut naftaliinista Lippalakin silmiensä suojaksi. Aurinkoa pukkaa tuohon Mypan maalille ja näin. Lippalakki päässä, Mitring tekee varsin hyvän torjunnan. No, Peltonen tuli tuolta oikealta laidalta jo keskeen. Keskelle karisti vartioijansa ja pääsi näin laukaisupaikkaan. Tässä on kuitenkin ihan selvästi mies miestä vastaan tuossa keskikentällä. Et jos sä pääset omasta vartijasta irti, niin sä pääset luomaan jonkinnäköisen tilanteen. Jaho ottaa ensimmäisen kontaktin vartioitavaansa Ismo Liukseen ja tästä seurauksena FC Lahden vapaa potku. Pikku katsaus joukkueiden maalipörsseihin. FC Lahdella Peter Kovats on tehnyt tähän mennessä 6 maalia, Timo Marjamaa kakkosena 3 maalilla. Mypan paras maalintekijä tähän mennessä Nathan Gibson 6 maalia ja Mikko Korhosella 2 täysosumaa. Vapaapotku antamassa numero 19 Tuomas Kuparinen. Vapaapotku epäonnistuu totaalisesti. Mypan puolustuksesta Heikkinen pääsee väliin. Motturin päästä pallo korkeuksiin. Kovaa taistelua pallosta. Lautamatti. Pallon ottaa Bola. Jaha, ja näin sitten lopulta Lahdelle tuomittiin tästä tilanteesta rajaheittoa. Älkää antako tämän Bolan selässä komeilevan Batista nimen häiritä. Kyseessä on todellakin brasilialaispelaaja nimeltään Bola. Joao Batista Pereira. Rajaheittoa suorittamassa numero 13 Mika Motturi. Gibsonia haetaan, Bola tulee väliin, Bolan vasurista pallo laitaan, jossa pallon ottaa Peltonen. Pasasen kautta pallo pystyyn, nyt on pallossa Koskinen, Koskisen hyvät harhautukset ja Liusta haetaan! Siinä Lahde tähän mennessä vaarallinen tilanne, hyvä syöttö Koskiselta maaliluukulle ja Lius oli kärppänä paikalla, mutta Mypa selvitti tämän tilanteen edukseen, kun kohta 25 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa pelattuna. Hyvin käyttää Gibson palloa Malakejevilla. Malakejevi jatkaa laitaan, josta Jukka Lindström lähtee rajuun nousuun. Pallon ottaa Pasanen. Pasanen vastaa Lindström. Pasanen keskiympyrän liepeilee, jossa väliin pääsee Heikkinen. Malakejev, Rodrigo, Lautamatti. Todella helposti jättää Rodrigo tilanteen kesken. Lautamatti laidassa aivan vapaana. Multahari saa pallon keskitys takatolppaa kohden ja Pasasen päästä pallo päätyrään yli kotijoukkueen Myllykosken pallolle. Toinen kulmapotku, kulmuritilasto tasan 2-2. FC Lahden tilanteesta vielä sen verran. Katsoin ihan Ismo Liuksen liikettä ennen tuota keskitystä. Hän ensin hakeutui puolustajan selän taakse ja sieltä lähti kova vauhti etutolpalla. Siihen se keskitys tuli hyvin lähellä maalia. Kulmapotku antamassa Mika Hernesniemi. Saa kannustaa, toteaa kuuluttaja, ja kannustuksessa myös löytyy. Hernesniemen kulmapotku tulee kierteisenä. Simolla on pieniä vaikeuksia. Väisäsen hyvä vasemmalla laukaus taka yläkulman kohden, menee ehkä 3-4 metriä ohi takakulman. Mypa tekee varsinaisen sumpun tuohon maalin eteen. Siellä on miestä kuin meren mutaa ja siinä on tarkoitus suoraan jatkaa tai sitten pudottaa tai ottaa noin kakkospallot tuosta rankkarialueen rajalta. Siinä on ihan maalin paikka. Pallo pääsi pomppaa pikkasen liian korkealle. Ja ihan hyvä yritys Sami Väisäsen. Ihan ennakkoluuton hyvä yritys. Tuollaisessa tilanteessa on enää turha ottaa haltuun, koska silloin sieltä tulee puolustajat ja peittää laukasta. Suora veto oli ihan oikea ratkaisu. Bolan antama maalipotku keskiympyrään, jossa Lautamatti voittaa pääpallon. Motturi, Koskinen, velipoika Jukkahan pallolle niinkin eksoottisessa maassa kuin Etelä-Koreassa sikäläistä pääsarjaa. Varmasti hän saa sieltä yhtä sun toista kokemusta, mutta esimerkiksi rahallista kokemusta. Kyllä sitäkin, ja maailmankuva varmasti avartuu siellä. Aiemminhan
nimenomaan Jukka Koskinen pelasi Willem Tveil, Ville Kakkosen rivessä Hollannin pääsarjassa yhdessä Sami Hyypien ja Joonas Kolkan kanssa. Väisänen suojaa hyvin. Ja syöttökin löytää omille. Sanatkin välillä menevät sekaisin tämän kesätauon jälkeen. Lautamatti tulee rankkarilla rajan tuntumaan, erittäin vikkelä pelaaja. Vasemmalla syöttö 16 viivalle, väliin pääsee Motturi. Motturi kautta pallo Kupariselle ja nyt lähtee Lahti vastahyökkäykseen. Lius hakee palloa. Liusta tavoitellaan Aholla, pieniä vaikeuksia varmasti nuorta peluria jännittää. Ja nyt täydellinen harhasyöttö häneltä Rodrigo. Vasemmalla veto ylänurkkaa kohden, menee kuitenkin pääty muikku verkkoon. Siinä pääsi taas FC Lahden vaarallisin syömähammas eli Ismo Lius. Toinen Rodrigo pahan tekoon. Vähän huolimaton riskialti syöttö tuohon keskellä. Siinä avautui Rodille vetopaikka. Ja Ahon onneksi kuitenkaan palloa ei maaliin saatu. Nyt nämä kaikki tilanteet oikeastaan syntyy siitä, että vaihdetaan paikkoja ja päästään omasta vartijasta irti. Eli tässä on niin selvä mies miestä vastaan asetelma ympäri kentän. Pallo Bolan päänuppiin. Bola pelaa tyylikkäästi pallon Kinnuselle. Kinnunen aikamoisella itseluottamuksella pallo Simolalle. Kimpussa on Gibson. Simola korkeakaari pallo Rodrigon päähän. Seiskat vastakkain Malkejev ja Peltonen. Lius. Peltonen, Rodrigo. Taitoa vaikka muille jakaa. Keskellä vapaana Koskinen. Koskinen saa pallon. Koskista rapataan. Vapaa potku Lahdelle. Nyt tulee kortti. Ensimmäinen varoitus. Ja eipä ollut huutava vääryys, että tästä tilanteesta Herresniemi sai katsella Peltolan keltaista. Koskinen hyvin suojasi palloa siinä. Tässä nähdään uudelleen tämä tilanne. Mikäli hän olisi päässyt kääntymään, niin hän olisi avautunut hyvä väylä kohti jopa maali. Nyt avautuu Lahdelle vapaavuutta tilanne. Vaparia taituroimassa Rodrigo. Lahden isokokoiset jättiläiset ryhmittyneet maalin tuntumaan. Kiertäisenä tulee. Taas haetaan Liusta, mutta pallo suoraan päätyrää yli. Ja todella huomaamattomasti rassitoppari Bola nousee näihin hyökkäyksiin päättäjäksi mukaan. Tällä kertaa kuitenkaan pallo ei hänen päähänsä löytynyt. Hän tulee vartioimattomana tuolta taustalta tuonne takatolpalle. Ja näyttää olevan myös varsin nopea kaveri, vaikka kokoa on. Joo, kyllä. Yleensä se hämää, vaikka kaveri on iso, niin näyttää, että se on hidas, mutta kyllä se eteenpäin. István Mitring lähettää pallon puolivolleella Lahden kenttäalueelle. Lahden puolustus Pasanen pääsee väliin. Pasanen uudestaan. Peltonen. Edelleen mennään 0-0 numerossa, kun puoli tuntia avauspuoliaikaa täynnä. Ja Nypan rajaheitto. Idän on ihan hyvä tuo Pasanen nostolta omalta laidalta. Ja just sellaisia, että kun tyhjennetään jostain kentän osasta tilaa, niin se pitää täyttää. Näin näitä tilanteita saadaan luoda. Sieltä Kanaa plussauton läheisyydestä lähtee Nypan rajaheitto. Peltonen hieman nukkuu, väliin pääsee lautamatti, mutta Lahden rajaheitto uusitaan. Yleisö on mukavasti paikalla. Ehkä 2,5 tuhatta katsoja. Peter Kovats vetää lämpöä Lahden maalin tuntumassa kulmalipun läheisyydessä. Kovats siis tänään penkillä. Jossain vaiheessa ehkä tulee sitten pelin mukaan. FC Lahdelle vapaa potku, kun jalat kolisivat yhteen. Kaksinkamppailussa olivat Rodrigo ja Malakeja. Ja Nypa on suorittamassa toista pelaajavaihtoa. Varmasti kysymys on jonkinnäköisestä loukkaantumisesta, koska puoli tuntia vasta pelattu ja toinen vaihto käytetty. Kentälle tulee ei hiihtää Vladimir Smirnov, vaan Jevgeni Smirnov. Venäläispelaaja, joka on kotoisin Itä-Karjalasta. Mutta vielä ei vaihdella ainakaan lupaa. Ensin katsotaan, mitä Lahti saa tästä paperista aikaiseksi. Bolalle takaviistoon ja Bolan basuri laulaa. Laukaus kytti ohi maali. Ja nyt pääsee
kotijoukkue Myllykosken pallo suorittamaan toista pelaajan vaihtoaan. Entinen pääsarjan toppari Mika Viljasen kädessä on vaihtotaulu Smirnov kentälle. Ja Sami Väisänen, jonkin sortin loukkaantumisesta on pommin varmasti kysymys. Hänkin tuntee nimen Taskuraketti. Kaksi kappaleen typän riveissä näitä pikkumiehiä riittää. Ja nimenomaan venäläisiä. 32 minuuttia ja Nypan toinen vaihto Smirnov sisään ja kentältä ulos Väisänen. Mitäs tämä Markku tahtoo sanoa Nypan peliryhmitykseen? Mitä luulet? No, näyttää siltä, ettei mitään muutoksia tule. Smirnov menee tuonne vasemmalle, kun pääsee sen paikalle. Tiedä, vaikka olisi ihan puhtaat sen takia Väisänen oli aika pimenossa. Tosin hän ei hirveästi pallojakaan saanut tuonne omalle laidalle. Mutta kohta varmaan selviää, mikä oli vaihdon syy. Viimeksi Smirnov on pelannut niinkin kaukana kuin Murmanskissa. Kasvattajan seura Kantalahden Niva Hienanmeren rannalta. Ja ikää, niin. Aika arktista olosuhteista kaveri on kotoisin. Ja ikää tällä nuorukaisella vasta 20 vuotta. Ja vatsavaivat Sami Väisäsen vaihdosyynä, mitä sitten lienevätkään, mutta niin. Vaihto on suoritettu. Joo, tällaista jonkinnäköistä tautia on liikkeellä Mypan joukkoissa. Janne Lindberg, joka on tänään vaihdossa, niin hänkin kärsii jonkin sortin virustaudista. Mutta kyllä Mypa Lindberg tuohon keskikentälle kaipaa. Mypan peli on aika rauhatonta, että tuossa keskustan kautta ei yritetäkään pelaa. Aika suoraviivasti mennään eteen. Huttunen, hyvä syöttö ja täyttä höyryä eteenpäin Multaharju. Todella kova liukuu tilanteeseen Koskinen. Koskinen on sitä mieltä, että hän osui ensin palloon. Nypan huoltajat tulevat hirvittävällä vauhdilla auttamaan loukkaantunutta Multaharjua. Ja tuleeko sitten Koskiselle tilanteesta varoitus vai ei? Kyllä, lappu on Peltolan kännyssä. Yllättävän rauhallisesti on Juha Malinen ottanut tämän ottelun alun ja näin sitten FC Lahti suorittaa ensimmäisen pelaajavaihdon kentälle. Jättiläismäinen Peter Kovac numerolla 99 ja kentältä pois ihan mukavasti ottelun aloittanut Tuomas Kuparinen. Mikko Kuparinen vaikuttaa ihan muissa seuroissa. Entäpä tämä vaihto? Ainakin kokoa tulee lisää Lahden ryhmityksen. Kyllä. Eli nyt on Lahti joutunut muutaman pitkän heittää tuonne liukselle. Hän on hävinnyt ne pääpallot. Kovac tuo nyt pääpelivoimaa kärkeen. Nypan vapari on hyvä! Hienosti annetaan pallo pilkun tuntumaan. Nypan pelurit voittavat pääpallon. Gibson puskee kohden Lahden maalia, mutta metrin puolitoista yli Lahden maali. Paha kiertäinen vapari. Maalivari on vaikea päästä tuohon. Ja Gibson pyri brittiläisellä tyylillä kädellä vartioon ja pois ja päätä väliin. Se ei ollut kaukana. Lius. Hyvä puolustus viitto oli jo paitsi on merkiksi Liuksen vasemmalla keskitys on vaarallinen. Ja näin sitten puolestaan otetaan väärin Istvan Mitringiä ja vapaa potku Myllykosken pallolle. Nyt peliin tullut vauhtia. Mennään päästä päin. Tässä Timo Marjamaa, edelleen tilanne. Marjamaa menee niin kuin pitääkin palloon, mutta tällä kertaa sitä saa. Tämä Timo Marjamaa on ollut mulle henkilökohtaisesti aikamoinen yllätys tällä kaudella. Hän on ollut joko topparina tai keskentällä vartioivassa roolissa. Ennakkoluuloton taistelu. Pystyy pelaamaan myös eteen. Ja samaisella automatkalla, kun tulimme Helsingistä tänne viehättävään Anjalankoskeen, keskustelimme myös tästä herrasta nimeltä 99, eli Peter Kovac, ja alkukaudestahan Kanerva hieman tuomitsikin tätä kaveria, mutta sittemmin Kovac on osoittanut varsin hyväksi haikinnaksi siitä kieliin, ja tosiaan, että hän on tehnyt 6 maalia, on FC Lahden paras maalitekijä. Kyllä, olisin alkuesitysten perusteella nimennyt hänet vuoden louhikoksi, eli sinne heitti pallon sinne, koska mihin sattuu, mutta nyt hän on saanut jonkinnäköistä pumpulia tuonne jalkoihin, ja pallokin pysyy koukussa. Ja mitä tekee Lius? Puskee pallon maalin tuntumaan, josta kuitenkin pallon putsaa väljemmälle vesille Heikkinen. Lautamatti. Hernesiemi pystyyn. Smirnov ei kuitenkaan pallo pääse jalkoineen mukaan. Simola
bolaa. Nypä nostaa karvaustaan syvälle. Lahden kenttäalueelle rankkarialueelle raja tuntumaan Motturi. Motturilta luokaton syöttö. Väliin pääsee Hernesniemi, sittemmin bolan kautta pallo Lahden haltuun. Koskinen hakee liusta. Väliin tulee kuitenkin jälleen kerran Markus Heikkinen. Peluri, joka on lähtöisin Oulusta. Hyvin yhdellä kosketuksella lautamatti hakee multaharjua. Ja vapaa potku Mypalle kun 37 minuuttia ja rapiat päälle täynnä ensimmäistä puoliajalta. Joo, no eipä kovin paha kontakti tuossa kyllä ollut. Hyvin kalastettu. Pikkuhiljaa myös Juha Malinen korottaa äänijänteitään ja tuttua malismaista karjuntaa löytyy. Malinen tulikivenkatkuinen valmentaja panee itsensä täysillä likoon ja elää vahvasti peleissä mukana. Ei missään nimessä mikään huono asia. Pitää myös viimeisen saakka pelaajansa puoli. Kyllä, hän on koko sydämellään tästä Oulussa mukana. Ja tosiaan äänijänteet on kovilla. Niistä tuli mieleen, että Mikko, sulla on hieman tietynlaista käheyttä äänessä. Että loma on mukana. Onkohan loma viety terassella vai miten on? Pari kertaa sielläkin, mutta nyt tehdään töitä täydellä höyryllä. Toivotaan, että ääni kestää. Kyllähän se kestää. Ihan varmasti. Huttunen pystyy. Lautamatti. Lautamatti tulee röykeästi. Pääsekö vetämään? Ei. Bola pitkinen jalkoinen väliin. Ja tilanteesta Myllykosken pallolle vapaa potku. Bola käytti siinä hieman kyynärpäitä hyväkseen ja täytyy kyllä todeta tämän ottelunkin perusteella, kun reilu 5 minuuttia on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, niin välillä on ihmetyttänyt ainakin meikäläistä, että miksi lautamatti ei ole enemmän saanut peliaikaa Mypan kokoonpanossa. Tänään hän on esittänyt hyviä otteita. Ennakkoluotojen sisäänajo tuossa ja kyllähän Bola selvästi jättä käytti. Lautamatti oli vetopaikassa ja Bola hoidettu hänen tasapainoa juuri ratkaisella hetkellä. Ihan oikein toimittu vapaa. Arto Lautamatti, kylän omia poikia. Poikkaata siis lähtöisin. Yksi yleisön suuria suosikkeja. Hernesniemi, lautamatti juonimassa Mypan vaparia. Meteli on kova. Nyt kotiyleisö haluaa Mypalta ottelun avausmaalia. Hernesniemi pallon takana. 16,5 metriä matkaa maaliin. Simola on asetunut vaparin oikeaan paikkaan. Lautamatille syöttö. Kova veto! Simola torjuu. Todella hieno kuvio. Yleensä tuolta etäisyydeltä vedetään suoraan päin maalia. Tällä kertaa tällainen variaatio. Yllättävä kuvio. Ilmeisesti idea se oli se, että saa Simola sivuliikkeeseen ja sitten laukaista tuonne takakulmaan. Hyvä vapari. Smirnov suorittamassa rajaheittoa. Gibson, Koskinen, pallo poukkailee pelaajalta toiselle. Smirnov. Multaharju. Ja kulmaliputkin saavat kyytiä lopulta Lahden. Maalipotku kun 40 minuuttia tulee kohti sillä täyteen. Joo, tässä ja taaksepäin vielä. Siinä taisi pikkasen päästä puolustaja väliin. Simola on erinomainen torjunta kuitenkin. Hyvä veto ja hyvä torjunta. Tässä näemme ehkä tarkemmin, osuuko se puolustajaan. Ei kyllä suoraan tule. Missä? Eihän oikein Simola teki sen, että ei yrittänytkään vangita palloa, vaan torjui sen sivulle. Mitä sä olet puuhaillut kesän aikana, kun on näkymä? Täytyy käydä optikolla uudelleen ja vahvettaa rille. No niin, pientä herjaa tähän väliin, kun vajaa 5 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Mitään pahoja loukkaantumisia ei ole nähty. Edelleen lautamatti menee kuin viimeistä päivää ja kortti heilattaa. Marjamaalle keltainen ja varoitus. Lautamatti on ollut Mypan näkyvin pelaaja ensimmäisellä puoliajalla. Meneekö ääni 2-0 tämä väite? Kyllä se näin tosiaan on. Hän on päässyt etenkin viimeisen vartin aikana aika hyvin irti tuosta keskikentän Marjamaan vartioinnista. Tämä on niin sanottu professional foul, eli siinä otetaan kädellä suukot siististi kaverinuriin. Näin lähes häkkismäistä kielenkäyttöä tähän lähetyksen lomaan. Ja ilmeisesti Markku Lautamaatille teki hyvää tämä muutama ottelun mittainen komennus ykkösen puolelle kultsuun. Kaveri suorastaan uhkuu pelihaluja. Kyllä, hän on haki sieltä pelikokemusta ja nyt on kovat näyttöhalut. Kinnusen päästä pallo päätyrään yli. Mypa hakee nyt kuumeisesti ottelussa avausmaalia. Tomi Kinnunen ja Arto Lautamatti tarinoivat keskenään. Ei mitään vakavampaa kyseessä. Ja Mypa kulma potkuu ja kulmuria jälleen antamaan Hernesniemi. Simola, pieniä vaikeuksia. Ja Lindströmin veto! Ja se on kuukauden maa!
Jukka Lindström 1-0. Olipahan aikamoinen veto taka ylänurkkaan. Ja yleisö on innossa ja Mistrikin menee tuulettamaan pelaajien keskelle. Loistava maali. Ei nähty 0-0, ei onneksi. 1-0, Jukka Lindström maalin tekijänä. Ja tätä kyllä kilpaa katsoa hidastuksesta vaikka kuinka moneen kertaan. Ensimmäinen maali tällä kaudella Lindströmille Veikkausliigassa. Homma vielä uudestaan. Eli siihen tehtiin sumppumaali, ettei Simola nyrkkeilee pallon tuonne 16 rajalle. Ja aika vaikeasta asennosta hän Lindström vääntää. Aivan ylätuun. Todella upea laukaus. Ihana maali. Otetaan vielä maalin takaa kuvattuna. Kyllä siinä ei ole maalivälin mitään saamaan, tuo niin sanottu putoava lehti tuonne takakulmaan. Luit mua kuin avointa kirjaa, olin käyttämässä tätä perinteistä ilmaisua, mutta ehdit väliin. Joka tapauksessa Lindström avausmaalin tekijä. Hän on myös kylän omia poikia. Oma kasvatti liigadebyytti 4 vuotta sitten vuonna 1995. Ja viime kaudella avausmaali pääsarjassa on esiintynyt aikoinaan myös olympiajoukkueen riveissä. Aikakirjoihin merkitään 41-42 minuuttia. Ja tulosveto kerroin, jos 1-0 numeroihin tämä ottelu päättyy alustavasti 8-23. Multa harjuu! Gibson antaa mennä pallon ja se on 2-0! Oho, aijaa! Mika Hernesniemi! Nyt on menoa ja meenikkiä Mypan otteissa. 2-0 minuutin verran äskeisestä. Ja pahalta näyttää FC Lahden kannalta. Yleisö sekoaa! Aivan villi meininki täällä. Tässä todella kylmä suihku FC Lahdelle. He tehtiin toipua edes tuosta ensimmäisestä maalista, kun Mypa iski uudelleen. Nathan Gibsonilta upea jättö. Hyvin pelattiin tässä Multaharju vapaaksi. Gibson jättää ovelasti pallon ja Hernesniemellä on helppo työ tuosta sijoittaa palloverkkoon. Marja Maa Pasanen motturi untenmailla ja ratkaisevasti myöhässä tästä tilanteesta. Koulumaaleja, 2 kappaleen. Todella hienoa. Tuolta etäisyydeltä maalivahdilla on temput aika vähissä torjuu. Tarkka, hyvä sijoitus takakulma. 2-0. Tietää myös monivetoon sitten muutoksia vuoren varmasti. Ja tulosveto muuttuu saman tien. Kiitoksia tässä. Kerroin alustavasti 9-25. Ja pitkässä vedossahan, jos Mypa tämän ottelun hoitelee nimiltä, kerroin 1.80, tasapeli kerroin 2.80 ja Lahdella hyvä vieras kerroin 2.95. Nyt on kyllä Lahti helisemässä. Hienoja maaleja tähän suoraan lähetykseen. Ruudussa tämänhetkiset numerot Mypa 2, Lahti 0, kun kohta 45 minuuttia täynnä. Tavallaan nuo maalit roikkuu jollain tavalla ilmassa. Mypa oli erittäin hyvä painostuskausi juuri ennen näitä maaleja. Ja pari sanaa maalintekijä Mika Hernesniemestä. Hän on Arto Lautamatin tavoin naapurikunnan voikkaan pallopeikkojen kasvattaja. Liigadebyytti Kuusakosken Kumussa vuonna 90 Mypaan 94. Ura kärsinyt lukuista loukkaantumisista, viime kaudella vain 4 peliä. Ja tällaisilla esityksillä, ja jos esitykset jatkuvat huomenna Emmenin riveissä, niin voi olla ammattilassopimus varsin lähellä. Kyllä, erittäin vahva näyttö. Nyt peliluonteelle tekisi hyvä, jos Lahti pystyisi kaventamaan Rorikon kierteinen vapari. Kinnunen nousee tilanteeseen. Hyvä veto tulee takaviistosta laukojana Lasse Peltonen. Ja vielä ensimmäisen puolen viime hetkellä FC Lahdelle kulmapotku numero 3. Johan on ollut säpinä tässä jakson lopussa. Tässähän pukkaa kohta hikeä pintaan. Rodrigo, Lautamatti pääsee väliin. Pallon ottaa Koskinen. Koskinen vetää ja vetää huoltorakennuksen puolelle. Hieman malttamaton ratkaisu tuossa, kuitenkin etäisyyttä maaliin on 40 metriä. Ehkäpä siinä myös Koskinen innostuu tästä upeasta Lindströmin suorituksesta. Aika mielenkiintoista. Lindström pelaa tuolla vasempana puolustana. Mielestäni aika oikea jalkainen kaveri. Ja nyt hän pääsi hyödyntää sitä oikeata jalkaa. Ja ruudussa vilahtivat myös maalien syntyajat. Eli 43 minuuttia Jukka Lindström 1-0. Eli minuutti lisää näihin edellä mainittuihin aikakirjoihin. Ja 44 minuuttia Mika Hernesniemi 2-0. 2-0 toki tilanne on. Siitä ei päästä yli eikä ympäri, kun jo minuutin verran Mika Peltola on antanut lisäaikaa. Mypä tulee jälleen. Huttunen syöttö laitaan. Smirnov. Vastassa Marjamaa, jolla keltainen alla. Varoitus alla. Smirnov kalastelee vapaapotkua. Peli jatkuu. Kovats. Ja näin soi Mika Peltolan pilli.
Todella vauhdikas avausjakso on saatu päätökseen. Fantastisia maaleja kotijoukkueelle ja MyPa johtaa ensimmäisen puolen jälkeen numeroin 2-0. Melkoista suomalaista futisviidettä, parasta mahdollista viidettä. Kyllä, pelin alusta lähtien aikamoinen syke tässä pelissä ja ehkä hieman rauhatontakin, mutta tuossa ensi jakson puolivälin jälkeen niin alkoi niitä tilanteita tulla ja sitten niitä tulikin liukuhinat. Etenkin MyPa hyödynsi tätä oikeaa laitaa todella tehokkaasti. Siellä oli FC Lahden Kuparinen ja Motturi aikamoisissa vaikeuksissa. Puuttui se Multaharjun kanssa. Ja lähetyskaaviossa lukee seuraavaksi pelaajahaastattelut. Yksi pelaaja kummastakin joukkueesta. Matti Tammisto lienee valmiina ja ainakin Jukka Koskinen. Siis Jarkko Koskinen, Jukkahan palloli siellä Etelä-Korean liigassa. Jarkko Koskinen ja MyPan pelaaja en nyt näe, mutta Matti esittelee hänet hetken kuluttua. Eli pelaajahaastattelut seuraavaksi. Ensimmäinen puoliaika on päättynyt ja Jukka Lindström, sehän taisi tulla semmoinen maali, että tämmöistä on uneksittu vaan pienestä asti niinkö? No ei se nyt niin väli minkälaisen, kunhan se vaan menee, että saadaan johtaa se. Ihan hyvä, että meni tolleen nyt, vähän näyttävämpi. Ensimmäinen maali kuitenkin liigauralla ja näyttävä maali, siitä onkaan hyvä jatkaa. Ei joku toinen, entä viimeinen Jaro vastaa yhden. Pääsitpäs korjaamaan. Teillä oli aika takkusta välillä tuo peli, varsinkin tuossa ottelun alussa. Maali tietysti poisti sitten semmoisen kipsin ja minkälaista peliä toisella puolella nähdään. Eiköhän se ole tiukkaa vääntöä, että Lahti tulee entistä kovempaa vaan toisella jaksolla kuin nyt häviölle, että ei tässä pääse yhtään helpolla. Ja teidän se, että keskikentältä puuttuu pari avainpelaajaa, ei tunnu missään? No ei se nyt ainakaan vielä näkynyt, toivottavasti enää loppuun astikaan. Mutta ette missään vaiheessa rupee kipsaamaan ja jäädyttämään peliä? Ei, samalla lailla pelataan kuin alustasta. Okei, kiitos Jukka ja sitten Jarkko Koskinen. Lahde tuosta keskikentältä. Peli oli ihan hyvän näköistä johonkin asti ja Simolla Niko maalissa otti loistavia koppeja. Kaksi maalia tuohon loppuun taitaa tuntua aika mitään sanomattomalta. No pahalta se tietenkin tuntuu, että unelma veto Jusalta ja oltiin maaliviivalla ottamassa ja palloa ja munkin piti ottaa sieltä takaa, mutta ei vaan yltynyt. Ja kyllä se oli aika jo ihan hyvin meillä hallussa peli, mutta ei me saatu kuitenkaan painetta tarpeeksi tonne ylös ja nyt varmaan pitää alkaa nostamaan jotain peliä. Saatas paine sinne Myllykosken päähän ja heti alkuun yksi maali ja sitten takaa jo siitä. Miten luulet, jaksaako Lius pelata matsin loppuun vai otetaanko tuolta vaihdosta kärkkäämpiä kundeja tuohon kärkeen? No en tiedä, kyllä Luikilla on vähän alavattan kanssa ollut ongelmia. Meillä on kyllä penkillä ihan hyviä miehiä, että jos Luikin jaksaa, niin meiltä kyllä tulee ihan hyvin voimaa sieltä. No missä kunnossa Jarkko omat jalat on? Siellä tuli pari pusua omille nilkoille ja sen jälkeen piti antaa yksi pusu. Missä ne maalit on? Maalit on antanut odottaa, ei tullut viime vuonnakaan yhtään, mutta ehkä se onnenkanta mun niin Jusallakin tulee joskus meikäläisiin kohdalle. Jalat on hyvässä kunnossa, ei siinä ole mitään. Okei, kiitos Jarkko ja me ottaa Peksalta vähän oppia tuolta kopista ja toiselle puoliajalle. Moi moi. Kiitos. Hän oli Jarkko Koskinen ja tässä palloa pelissä ja statistiikkaa. Kanerva kertoo, mistä on kysymys. Kysymys on siitä, että niin kuin nähdään tästä, niin keskikentällä suurin osa peliajista vietettiin ja aika tasapuolisesti molemmissa kenttäpäädyissä. No niin, arvoa yleensä. Ja pallon, sitten sitä hieman tieteellisempää tilastoa. Kyllä, pallonhallinta, etenkin tämä ensimmäisen puolen loppuosa oli selvästi MyPan hallintaa. Muutama piikki Lahdellekin, muutama vaarallinen tilanne. Mutta kyllä kokonaisuudessa MyPa hallitsi hienokselta. Ja tässä näkyy nämä laukaukset 8-5 MyPalle. Ja vapapotkujen määrä 10 molemmille, eli kovia kaksinkamppailuja. Paitsi, että ei ainoattakaan, ehkä johtui siitä, Vola otti aika syvältä tuon varmistuksen. Mutta ehkä se kertoo myös siitä, että niitä pystyy juoksemaan, pitäisi enemmän saada sen linjan taakse. Paitsi että siis 0-0 tärkein asia kuitenkin, että maaleja nähtiin ja komeita sellaisia. Aivan, toivottavasti peli jatkuu samanlaisen. Näin on, niin. Ja varmasti tuossa jotain muutoksia tulee myös FC Lahden kokoonpanoon. Näin on, statistiikat näytetty ruudussa. Matti Tammisto on väsännyt myös taukojutun. Seuraavaksi inserttiä tulossa ja haastattelussa ja esittelyssä MyPan kapteeni Toni Huttunen. Tänään meillä on henkilökuvissa Toni Huttunen, Myllykosken pallon nuori 26-vuotias pelimies. Pelimiehenä aika kokenut kuitenkin, 8. liigakausi jo käynnissä. Ja tällä hetkellä istuskelemme täällä Voikkaalla
Sompasenjärven rannalla. Toni Huttunen, mikä pitää aamaajoukkueessakin käyneen miehen vielä Myllykoskella? No, ensinnäkin niin vaimolla on työpaikka täällä ja sitten MyPa on hoitanut asiat siihen kuntoon, ettei ollut mitään syytä lähteä etsiä pelipaikkaa mistään muualla. Mikälaisessa roolissa sä oot täällä sun omassa joukkueessa Myllykoskella? No, minä pelaan puolustajaa ja sitten tarkoitus on tietenkin näyttää nuoremmille vähän esimerkkiä sillä taistelutaholla ja sellaista. Eli joukkueessa on aika paljon nuorta ja on myös aika paljon vanhaa verta. Minkälaisena nippuna tätä Myllykosken joukkuetta pidät? Tällä hetkellä keikutte siellä keskikastissa. No, minun mielestä se on ihan hyvä, että on just nuorta ja sit on kokenutta, niin ne kokeneemmat pystyy vähän ohjaamaan niitä nuoria. Ja sitä kautta ne nuoretkin oppii ja kehittyy. Minkälaisia haaveita tai tavoitteita sulla vielä on? Onko ulkomaat semmoinen paikka, minne joskus Toni haluaa lähteä pelaamaan? No, totta kai ulkomaat aina kiinnostaa, mutta se tulee tietenkin hyvien pelien kautta täällä Suomessa ja sit sitä kautta ehkä maajoukkueeseen ja sit siitä niinku ponnahduslauta niin kuin ulkomaille. Totta kai ulkomaat niin kuin kiinnostaa. Sitten sosiaalista elämää jalkapallon jälkeen, niin sitten ei ole hirveästi tullut vielä mietitty, että pelataan nyt jalkapalloa ja sitten mietitään, että mitä tehdään sen jälkeen. Jäädäänkö tänne Voikkaalle kirvesmieheksi vai lähdetäänkö maailmaan katsomaan ainakin muualle? No, sitten ei, se voi olla, että ehkä tänne kirvesmieheksi. Se voisi olla ihan hyvä. Minkälaiset on tavoitteet loppukaudeksi ja mihin Toni Huttunen on itse tyytyväinen? No, se on niin tasan se sarja, että siinä on niinku kaikki mahdollista. Että ihan, no, Hakka nyt on vähän karannut, mutta muuten on ihan tasasta. Ja tietenkin mitalleet lähdetään hakemaan. Se on ihan mahdollista vielä. Lopuksi vielä, joukkuetta on vähän ravistellut teidän värikäs valmentaja Malinen. Minkälaisen kommentin annat hänestä ja hänen lausunnoista? Eli hän on kuulemma joukkueen eteen tehnyt niin paljon duunia ja pelaajat ei vaan pelaa. Missä siellä teidän joukkueessa tällä hetkellä mennään? No, nyt nämä asiat on käsitelty loppuun ja siinä on ehkä vähän sellaista ylireagointia Juhalta, että se olisi pitänyt vähän miettiä, mitä se sanoi, että ei se nyt ihan niin ollut, että pelaajat ei anna kaikkea. Että se tuli vaan sellainen äkillinen reaktio sen HJK-pelin jälkeen, joka oli huono. Eli pieniä näkemyseroja? Joo, no siinä oli pieniä, mutta ei suurempi, ne on selvitetty. Minkälaisia terveisiä, Toni, haluat lähettää vielä suomalaisille jalkapallofaneille? No, ei muuta kuin, että kaikki katsomaan pelejä vaan. Niin. Sitten lähdetään kuljettelemaan. Ja samaan aikaan, kun tuolla pikkupojat, paikalliset palloja pyörittää keskikentällä Veikkauksen tuommoisessa tekniikkakilpailussa, niin me mennään tähän meidän taukovierasosuuteen. Ja nyt on vieraita sitten yllin kyllin, eli täällä on molemmista joukkueista joukkuejohtajat saatu pöydän ympärille. Täällä on Mika Milli Viljanen MyPasta, moi moi. Morjes, morjes. Ja sitten on Jommi Salonen FC Lahdesta, moi. Terve, terve. Ja se, minkä takia halusin miehet tänne haastatteluun, oli, on se, että molemmilla on aika mittava ura jalkapalloilijana takana ja ihan kysymys molemmille. Aloitetaan vaikka Jommista vanhemman oikeudella. Onko tämä tämmöinen ihan helppo tie lähteä tuolta kentältä, pitää pieni breikki ja sen jälkeen lähteä luotsaamaan joukkuetta eteenpäin? Sitä kai voi sanoa, että joukkue on aina joukkuejohtajansa näköinen. No, kyllähän se sikäli on helpompaa, että kun on itsellä pelaajaura takana ja mullakin oli vielä sellainen tilanne, että mä olin seuratoiminnassa oikeastaan niin kuin työntekijänä, palkallisena työntekijänä kymmenkunta vuotta, niin itse asiassa ei siinä ollut mitään ongelmaa, mutta sitten tällaisen puoliajan jälkeen niin se tuntuu kyllä monta kertaa vaikeammalta, että sen mukaan, että miten pelit menee, niin joukkueen johtajallakin on helpompaa. Mika Viljanen täällä hymyilee ja myhäilee. Numerot on tuolla taululla 2-0. Sulla on kuitenkin vähän lähempänä toi peliura, eli sun peliura katkes vasta milloin itse asiassa? No, on siitä jo niin kauan kuitenkin, kun itse asiassa tarkka päivämäärä on 26.10.96. Ja sen jälkeen mulla oli vielä vuoden sopimus MyPaan. No, silloin 97 vuonna mä loukkaannuin heti kauden alussa ja pelit oli siinä ja harjoitukset siinä, että siihen se päättyi se mun pelaajaura. Mitä luulet, että pystyt antamaan joukkueelle? No jaa, no sitä pitäisi varmaan kysyä joltain muilta pelaajilta. Toivottavasti sellaista
jotain sellaista, mikä on niinku tarttunut liiviin omalta pelaajauralta, että et voi jotain pientä neuvoa. Ja mä näenkin tämän oman joukkueenjohtajan tehtävän lähinnä sellaisena, että mä oon niinku tavallaan joukkueen ulkopuolinen kapteeni. Että et kun on olemassa kapteeni kentällä, niin mä oon jollain tavalla se kapteeni siellä joukkueen ulkopuolella, kentän ulkopuolella. Mennään tuohon illan matsiin. Kiihkeä ottelu kuitenkin. Ja 2-0 taululla nämä paikalliskamppailut, näitä ei ole ikinä kesässä liian montaa. Miten Jommi matsissa tänään käy? No, meillä on ollut tänä kesänä semmoinen tapa, että me annetaan aina yksi tai kaksi maalia vastustajalle eteen. Ja me ollaan muutama kerta menty ohi, mutta rinnalle ollaan tultu usein. Et mä luotan vielä tohon, että jotain tuolla Kopis Pekosenessa ja kumppanit niinku miettii, että me muutetaan varmaan jollain tavalla meidän pelaamista. Ja ainakin kaksi tehdään, että kolmannesten on ihan varma. Mites Milli, jäädytetäänkö Myllykosken peli nyt täysin ja ruvetaan ottamaan tästä varmoja kolmia pisteitä? No joo, toi on kaikki vaarallisinta, noin varmat kolme pistettä. Et mun mielestä 2-0 on kaikista ikävin tilanne. Et mieluummin lähtisi niinku melkein 0-0 tai 1-0. 2-0 on just sellainen, että on pikkusen hyvän olon tunnetta puserossa. Ja siinä ei tarvitse tosiaankaan, kun vastustaja tekee yhden maalin, niin sit on taas peli uusi. Ja sitä ei tiedä, mitä siitä seuraa. Hei, kiitos teille miehet. Nämä miehet jännittää varmaan kentän laidalla kaikista eniten. Ja me mennään tässä vaiheessa katsomaan ensimmäisen puolen ajan huippuhetkiä. Näitä kelpasi katsella ja tässä sitten vihdoin viimein tulee laukaisukarttaa. Kommentaattori Markku Kanerva lähes tärisi täällä selostamassa, että missä on laukaisukartta ja Rive, se on tässä. Siinä se on ja siinä nähdään se tosiaan, että laukaisu on tullut eri etäisyyksiltä ja mikä tärkeintä, niin kaksi on mennyt sisään. 5 laukausta maalia kohti ja 2 sisään. Se oli Mypa ja tässä FC Lahti. Lahti on joutunut turvautumaan kaukolaukauksiin ja maalit puuttuu ja ohi on mennyt suurin osa näistäkin. Puoliaika on käytetty, Esa Pekonen. Minkälainen oli teidän puoliaika tuolla Kopissa? 2-0 on taululla ja ne on positiiviset lukemat vastustajalle. Millä matsi käännetään teidän eduksi? Nyt meidän pitää vaan ainakin tultu rinnalle tuolta takaa, mutta nyt niin kuin meidän pitää pelata suoraviivaisemmin. Tämä niin kuin pitää sanoa, että oikeastaan niin kuin sellainen typerä juttu, mitä itse tein tuossa. Oikeastaan se tuli mun omasta virheestä noin maalit, että jätkätte, ne saa keskialueen haltuun tuosta Mypa. Ei tässä auta muuta kuin toivoa, että pojat hoitaa kotiin. Kyllä nyt oli, niinku, voi sanoa, että aika paljon valmentajakin saa katsoa peiliin. Siellä ei mennyt niinku viesti oikein perille, että mitä siellä kentällä piti tapahtua. Ja etenkin tuo toinen maali niin tuli aika pitkälle siitä, että ei ollut kaikki selvät. Nyt vaan lähdetään tsemppaamaan. 45 minuuttia aikaa, katsotaan mitä käy. Kiitos. Joo, kiitos. Varsin rehtiä tarinaa Esa Pekosen suusta. Hän otti siis ensimmäisen puolen ja hölmöönyt omiin nimissä. Toki maalit olivat todella kaunista katseltavaa. Onko tämä sitten vastaus siihen suoraviivaisuuteen? Tämän pelaajan nimi on Ville Väisänen, 23. De Graafschap Hollannissa OTP kasvatti. Aloitti tämän kauden TPV:ssä, on Suomessa suorittamassa varusmiespalvelustaan ja Tuomas Kuparinen otettiin muuten jo aikaisemmin pois. Kovatsan tuli tilalle, eli Matti ilmeisesti selvittää, kuka kahden pelaajista on kentän jättänyt tauolla. Joka tapauksessa Ville Väisänen otettiin peliin mukaan. Väisänen, joka
Pelasi siis De Graafschapissa Hollannin pääsarjassa 2 vuotta 97 tähän kauden alkuun saakka. Avausmaali Hollannin liigassa syksyllä 98 ja Jarkko Koskisen jalkavammat ilmeisesti olivat sen niinkin pahoja, että sen takia hän joutui jättämään kentän. Lahden kulmapotku ja Lahti on jo kaventaa pelin 2-1. Marja Maa, pallo pysyy Lahden hallussa. Rodrigo etukulman kohden ja pallo on jo kentän ulkopuolella, kun Mitrin saa käsiään pallon väliin. Nypan maalipotku aikamoisella vauhdilla. Lähti myös toinen puoli aika käyntiin, ei meinaa pysyä mukana. Ei kyllä, Rodrigo aika itsekäs ratkaisu noin pienestä kulmasta. Mutta siinä oli Marjamaalla maalin paikka ja tosiaan ei tähän tarvita kuin yksi maali, niin peli on ihan auki. Mutta pikku välikommentti, usein maalivahti ja puolustus odottaa nimenomaan keskityksiä. Siinä mielessä Rodrigolta ihan hyvä yritys. Kyllä, näinkin voi asian ajatella. Näinkin asian voi todellakin ajatella. Aina ei mene aivoitukset ja ajatukset täälläkään yhteen. Nyt kuitenkin Lahdelle vapaa potku tulee keskialueelta. Tuomo Pasanen pallon takana, pallo takaviistoon Bolalle. Omaa siis saman nimen kuin aikoinaan ponnistuksessa taituron nigerialainen Bola. Kyllä siis. Tankki Bola. Värieron lisäksi on noin 20 senttiä pituudessa. Ja terveisiä Bolalle, jos hän Helsingin suunnassa tätä ottelua seuraalee. Bolahan tuli aikoinaan Tampereen Ilvekseen. Oli koululais-MM:ssä yksi turnauksen tähtipelaajista ja teki ponnaripaidassa paljon maaleja. Varsinkin ykkösen ja kakkosen puolella. Nyt näyttää siltä, että FC Lahti pelaa enää noin 3 puolustalla. Aina yksi puolustajista lähtee voimakkaasti tukemaan keskikenttää. Ja jos näin, katsotaan sitä kulmaa tästä yhdessä. Taas antaa Rodrigo. Väisänen puolikkaan saksipotku menee kuitenkin etukulmasta ohi. Väisänen on saanut Pehkoselta selvän hyökkäyskäskyn, eli hän tulee tuomaan leveyttä tuohon FC Lahden peliin ja suoraviivaisuutta jotenkin tuolta vasemmalta laidalta. Ville Väisänen, joka pelasi TPV:ssä 10 ottelua, teki yhden maalin ja tuli siis Lahteen ja debytoi FC Lahden paidassa 1.7. ottelussa Hakaa vastaan. Antal Simon puolestaan matkasi TPV-riveihin. Simon, joka viime kaudella karista pelissä Finpaa vastaan ratkaisi TPV:n nousun. Kyllä. Tai oli yksi näistä maalintekijöistä siinä pelissä. Meniköhän se nyt oikein? Taisi mennä. Kohta 3 minuuttia juuri nyt takana toista puoliaikaa. Mypa johtaa 2-0. Lahti ajaa raivoista takaa. Mypa johtaa asemaa. Kovats, 6 maalin mies. Kova kosketus palloon. Se oli sitä kivilouhikko-osastoa. Pallo tulee kuitenkin uudestaan hetkeksi Lahden haltuun. Hernesiemen kautta pallo Lautamatille. Nyt Lautamatti menettää pallon Marjamaalle. Väisänen tulee siis vasenta laitaa pitkin ja puseraa sillä puolella. Kyllä nyt tässä on tämmöinen vähän niin kuin ruutumuodostelma, eli Ismo Lius on siellä Lahdella ihan piikkinä. Kovat siinä oikealla puolella, Väisänen vasemmalla puolella ja Rodrigo heidän alapuolella tuossa keskellä. Se aiheuttaa sen, että keskikenttä jää vähän autioksi, eli siinä on tila niin kuin nytkin nähdään. Pystyy aivan vapaasti ylittämään tuon keskialueen. Malakejev, Gibson, venäläis-eteläafrikkalainen tutkapari toimii. Gibson suojaa hyvin, takaa löytyy Hernesniemi. Lindström antaa pallon mennä Smirnoville. Lindström hakee itseään pelattavassa Lautamatti ja nyt on venopaikka. Lautamatti laukoo. Kinnusen kautta pallo päätyrään yli. Mypalle ensimmäinen kulmapotku tässä ottelun toisella puolella. Kaiken kaikkiaan Mypa 4. kulmuri. Lahdella kulmapotkuja 5. Hyvin pelattu sisään. Bola aika riskialttis. Lähti katkomaan tuota syöttöä. Lautamatti pääsi hyvään laukaisupaikkaan, mutta linttas aika totaalista toiveto. Kulmapotku aurinkokatsomon puolelta ja kulmapotku antamassa Mika Hernesniemi. Näin annetaan käsimerkit maalin tuntumaan. Pallo tulee korkeassa kaaressa. Aho menee pääpallo yhdessä Bolan kanssa. Bola viittoilee maalipotkua. Ja Mypalle kulmapotku. Näin toteaa Mika Peltola. Homma selvä. Viides kulmapotku Mypalle. Rykelmä lähtee tältä rankkarialueen rajalta ja lähtee tuon maaliin. Aha, tää on toinen versio. Nyt se rykelmä muodostaa siihen maalin eteen, Simolan eteen. Ja täällä kytätään palukalloin kuunnallisesta rajalta. Versio nimeltään korkea kaari ja pusku! Yleisö innostuu, pusku menee katon puolelle. Nuori pelaaja Aho pääsi puskemaan. Hyvä suoritus, mutta pallo maalin katolla.
on aika ikävä kikko vastustajan kannalta. Sun on pakko ottaa ne miehet sit maali edestäkin, mutta toisaalta sit jää vapaita pelaajia tuonne rangaistusalueen rajalle ottaa ne kakkospallo. Ei ollut Aho, vaan puskijana oli Lautamatti. Hidastus näytti tämän totuuden. Lautamatti pystyy Smirnoville. Hyvin näkee Lautamatti Smirnovin nousu. Smirnovin vasemmalla keskitys korkeassa kaaressa Motturin päähän. Motturin päästä pallo vaihtopelaaja Ville Väisäselle. Väisänen, jolta varmasti tulevaisuudessa ja jatkossa on lupa odottaa hyviä esityksiä. Nuorukainen palannee Hollannin kentille, kun varusmiespalvelus on saatu täällä koto-Suomessa päätökseen. Huolimaton suoritus Bolalta, yritti ihan turhaa kikkaa, olisi voinut varmasti pelata pallon numerot tuossa. Toni Etuseppälä, Lahden vaihtomolari, on siis loukkaantumisen takia sivussa. Mypalta puolestaan loukkaantumisen takia tästä pelistä ulkona Marko Manso, Mikko Korhonen ja Finpasta Kymenlaakso on siirtynyt Merkka Hautala, Mr. Muurahaiskarhu. Tällä nimellä hän tituleerattiin Finpassa, eikö se nyt ole? Kyllä taisi olla joo. Marjamaa, Smirnov. Smirnov tavoittelee Gibsonia. Gibson päällään hakee uudestaan Smirnovia. Kinnunen, Simola ja pallo hänen niin sanotun pääkatsomon läheisyyteen. Peltosen jalasta pallo Gibsonille. Peltola näyttää, että antaa homma jatkua. Gibsonin hyvä veto ja erinomainen yhden käden torjunta Lahden maalivahdilta Niko Simolalta. Ja kyllä paljon melkoinen tykki Gibsonilta. Mutta kyllä pääsi helposti laukaisupaikkaan. Ilmeisesti Lahden pelaat odottivat, että tilanteesta raja heittää. Mutta katsotaan tässä. Kinnunen erittäin passiivisena. Jää odottamaan tuonne rajalle. Ja toi on paha paikka. Pakki on paikallaan. Hyvät harhautukset. Kyllä. Ja tuolla leijuva pallo. Simola on upea torjunta. Kuudes kulmapotku Mypalle. Toinen. Toisella puoliajalla Kovac. Kovacin päästä pallo tulee Smirnoville. Smirnov saman tien palloa 16 viivalla, jossa Bola. Ja nyt edelleenkin ottelun luonteelle tekisi hyvä, jos Lahti pystyisi kaventamaan. Väisäsen hyvä puolenvaihto Liukselle. Liuksen jatko Rodrigolle. Malakejev ja Smirnov. Tässä on nyt FC Lahden ase, eli tulla nopeasti vastaan. Tässäkin tuli se 4-4 tilanne ja näitä he pyrkivät nyt rakentamaan. Nypa on Saviniemessä pelannut ennen tätä ottelua tällä kaudella 7 ottelua, voittanut 3, pelannut 2 kertaa tasa ja hävinnyt 2 peliä. Maaliero 8-6 ja kotona Nypa on kerännyt plakkarinsa 11 pinnaa. Lahti puolestaan vieraissa 3 voittoa, 1 tasapeli, 3 tappiota. Maalierolla 8-11 ja vieraissa on Lahti saanut kasaan 10 pinnan. Huttuselta pallo Lautamatille ja Lautamatin säähavaintopallo menee aurinkokatsomon puolelle. Lahden rajaheitto, kun kohta 9 minuuttia toista puoliaikaa pelattu. Tällaisessa katsomon johtoissa on hyvin tärkeää. Pyritään pelaa kuitenkin jatkaa sitä omaa peliä eikä aleta varmistelemaan katsomon johtoa, koska useasti on nähty, että se kostaa. Janne Lindberg siis sairauden takia tänään ainakin ennakkotietojen mukaan oli ja on vaihtopenkillä. Samsa Timoska, Kalle Kautto vielä Hypan vaihtopelaajina. Jenni Smirnov sekä Tuomas Ahohan ovat jo tulleet peliin mukaan. Peltonen. Linsson pääsee väliin. Lautamatti. Smirnov aivan vapaana laidalla ja sinne myös pallo tulee. Smirnov vastaa Pasanen. Smirnovin keskitys. Multaharju, pallo pysyy kentällä, eikä pysy, vaan Lahden rajaheitto. Motturi heittää väärästä paikasta ja rajaheitto uusitaan ja ilmeisesti jonkin sortin suunsoittoa. Ei ole suunsoitto, vaan tuosta edellistä taklausta ihan murhaamistarkoituksessa lähdettiin liukumaan. Näin tossa. Hidastus toteaa tämänkin, ei siis suunsoitto, vaan selkeä rappaustilanne ja varoitus Lahden pelaajalle Petri Pasaselle. Hidastukset kertovat yleensä totuuden. Erittäin hyvin nähty ottelun päätuomari. Ehkäpä minunkin päähän rillit tulevat sitten seuraavaan lähetykseen. Mä voin lainaa ne tästä. 54 minuuttia ja varoitus Petri Pasasen. Suoja! Yes! Suoja! Vasen! Kinnunen. Nypan rajaheitto. Nyt tuli totuus kuuluttamon puolelta. Se on Lasse Peltonen siis, joka sai lopulta varoituksen. Loistelijan näköväläytykset 2-1 nyt tähän suuntaan.
Lasse Peltoselle siis varoitus, eikä suinkaan Petri Pasaselle. Muistutus tietystä turhautumisesta jo. Ei mitään mahdollista olla. Tomi Kinnunen siis luutii loppukauden FC Lahden takalinjoilla. Kinnunen, 30-vuotias, Mypa kasvatti. Ennen tätä ottelua 104 pääsarjaottelua, joissa 6 maalia. Ja viime kaudella siis Belgian mestaruus Racing Genkin riveissä. 6 AMA-ottelua, ei täysosumia. Ja Kinnunen debytoi maajoukkueessa viime vuoden maaliskuussa ottelussa Maltaa vastaan. Siinä hieman taustatietoa isokokoisesta Tomi Kinnusesta. Debytoi liigassa jo vuonna 1992 Mypan riveissä. Sitten niin KuPS 69, Rops ja VPS. Peltonen, hetki sitten varoitettu pelaaja, ja nyt tulee Smirnov. Aika kovaa liukuu jaloille. Peltola katsoo hyötynäkökohdan, pallo pysyy Lahden hallussa. Tuleeko niin sanottu siirretty varoitus? Smirnov, pientä kostoa Peltosen suuntaan. Ei tule varoitusta, ei tule vaparia, vaan tulee kulmapotku. Vieraili FC Lahdelle. Osuuko sitten pallo? Osuu hieman pallo. Tässä nähtiin Kovacin erittäin hyvä suojaus. Se siirto vastustaa noin yhdellä kosketuksella. Kulmapotku on hyvä! Ei osu lius palloon. Kaiken järjen mukaan sisään olisi mennyt. Kyllä. Hyvä sinä kulmuri. Taas oli bola maalituntumassa. Kyllä. Ja Kanerva selostaa tästä eteenpäin. Tuo bola ja päästää längistä. Ja ilmeisesti hieman osuu kuitenkin, ettei pallo tuo aivan Ismo liuksen. Siinä Lahden paras tilanne otteluun toisella puoliajalla. Toista puoliajalla saa pelattuna noin 12 minuuttia. Mitringin maalipotkusta pallo kauas Lahden kenttäalueelle. Motori voittaa pääpallon. Lius pienenä pelaajana ottaa tämän pääpallon nimensä. Pallo pysyy kuitenkin Mypalla hetken. Pallon ottaa Pasanen. Bola! Bola katsoo rauhassa puolenvaihto tavoitellen Peltosta. Peltoselta hyvin luettu tilanne. Kovac Ahojalasta pallo sivuraan yli. Rajaheitto Lahden. Näyttää siltä, että Aho on ottanut Kovacin hoteeseen ja Heikkisellä jää Lius. Rodrigo. Rodrigo ei ole todellakaan samaa mieltä Jyrki Filbun kanssa tämän tuomion suhteen. Tässä numero 10, Rodrigo. Figueirensen kasvatti Brasiliasta. 7. liigakausi on Suomen kentillä. FC Jats HJK ja uudestaan FC Jats viime vuonna. Ja täksi kaudeksi FC Lahden miehistöön. Aika kovaa mennään taas tilanteeseen. Ja Mypalle vapaa potku. Olisiko ilmat pihalla tuossa? Tullaan aika vauhdilla kylkeen. Joo, kyllä. Marjamaa lonka osuu siihen kylkeen ja ilmat pihalla. Ei ollut Marjamaa, vaan oli Bola. Bola joka tapauksessa pelasi kovaa. Lautamatti edelleen tuskissaan nurmen pinnassa. Missä on tässä tilanteessa FC Lahden fair play henki? Ei missään, peli jatkuu. Pääpallon voittaa Heikkinen, yleisö huutaa tuomaria. Lautamatti edelleen kieriskelee keskiviivan tuntumassa. Ja nyt ilmeisesti Mypan fysio ja huoltajat pääsevät auttamaan Lautamattia pystyyn. Viljanen, Malinen sekä kakkosvalmentaja Timo Aaltonen, entinen pääsarjan vahti Turusta ja Jarosta. Turus suunnatta sekä Pietasarjan Jarosta. Kolmikkoon sivurajan tuntumassa. Ja nyt Lautamatti autetaan kentän sivuun paikalle. Taisi tulla aika pahan näköistä. Tiltti kylkiluiden tiedon. Joo, kyllä Bola, olet aivan oikeassa. Oli Marjamaa kuitenkin lähellä. Kyllä. Kyllä arka paikka toi kylki. Että siinä on se hengitys onnistunut, turha mennä enää kentällä. FC Lahti suorittaa pelaajavaihdon. Kentältä pois numerolla 4 pelannut. Kentälle siis tietenkin 300 pääsarjapeli. Petri Järvinen ja kentältä pois 7 Lasse Peltonen. Petri Järvinen, tuttu mies myös Markku Kanervalle. Yhteisiä maaotteluita on melkoinen tukku. Kyllä, Järä tuo varmasti suoraviivaisuutta entisestään tämä FC Lahden peliin. Järäkin on kiertänyt seuroja kenttiä aika lailla. Ja palannut nyt nyttemmin isiensä maille. Kyllä. 4 Järvinen kentälle ja 7 Peltonen sivuun. Todellakin Petri Järviselle tänään 300 Suomen pääsarjaottelu tilillä. Se on kunnioitettava määrä. Joiltain se ei muutama matsin päähän. Mutta Järä varmasti tulee tänne vasemmalle laidalle tuomaan juoksuvoimaa, mutta samalla myös pääpelivoimaa.
Petri Järvinen, 65 ikäluokkaa, pelasi samassa juniorijoukkuessa Kimmo Tarkkion kanssa, eli kyseinen kaksikko. Maagisen JYP 77 kasvattaja Pääsaaressa, 6 eri joukkuetta. Alkaa vuodesta 85. Tampereen Ilves, Porin pallotoveri, silloinen Valkeakosken Haka. Lahden 69 Finpa, jossa viimeiset 4 vuotta ja täksi kaudeksi FC Lahden riveihin. Lindström, Gibsonia tavoitellaan. Tämä pallo voittaa tällä kertaa Petri Pasanen. Hernesiemi lähettää pallon laitaan. Smirnov pelannut myös ihan, ja esiintynyt ihan edukseen kentälle päästyään, vai mitä? Kyllä, ja täytyy todeta se myös, että nyt on alkanut huomattavasti enemmän käyttää tätä vasenta laitaa. Petri Järvinen, joka 299 SM-sarjaa kautta liigaotteluissa on tehnyt tähän mennessä 56 maalia. Pelasi myös toki Saksan kentillä St. Paulissa sekä Mannheimissa Zweite Bundesliigassa, eli kakkos Bundesliigassa näin härmäläisittäin ilmaistuna. Ari Jelmin ja Kari Laukkasen ja kumppaneiden kanssa. Kyllä, Järvin on hyvin monipuolinen pelaaja, valmiita unelmapelaa. Voi pelaa hyökkäyksessä keskikentällä, mutta myös alakerrassa noista libe. Selvä juttu. Pallo Bolalla. Bola jatkaa vaihtopelaaja Petri Järviselle. Järvisellä on ollut tällä kaudella myös lukuisia loukkaantumisia. Loukkaantumiset nyt kuitenkin taakse jäänyt elämää. Pelikunto ei varmasti ole aivan paras mahdollinen näiden poissaolojen jälkeen, mutta viimeiset noin puoli tuntia Järvinen siis taistelee FC Lahden miehistössä tänään. Keskellä vapaana Multaharju. Multaharju jatkaa Malakeijeville. Malakeijevin syöttö katkaistaan puolittain. Lautamatita pallo Huttuselle. Ja Huttunen hakee ratkaisua. Näkee, että Simola on tullut kauas maalintaan ulos. Simolalla kuitenkin helppo työ. Ja pallo jälleen peli. Pallo suuntautuu aivan maalin keskelle. Kulmaan suuntautuu semmoisella erittäin vaarantunut. Nyt Nypan saa tuon keskialueen keskustan haltuunsa. Siinä on 2-1 tilanne. Eli Marjama on yksin lautamatti sekä Hermesniemiä vastaan. Ja siitä pääsee nyt aika helposti lähtemään. Tunteet kuumenevat kaksikolla, Bola, lautamatti. Peli kuitenkin jatkuu, Kinnunen ja Vaparista pallo 16 rajan tuntumaan. Hyvin tulee kuitenkin Aho päänsä kanssa väliin. Ja voittaa pääpallon Motturi. Väisänen pitkästä aikaa pääsee koskemaan palloon. Huttunen ahdistaa Väisäsen harhautuksen, Väisänen hakee keskityspaikkaa, edelleen Väisänen suojaa hyvin. Niruttelee, Huttunen on jo lähes muissa maailmoissa, mutta lopulta Väisäsen syöttö epäonnistuu, lautamatti. Hyvät harhautukset, lautamatti pitää edelleen palloa hallussaan. Malakeev näyttää, että syöttö tänne. Lautamatti tavoittelee Smirnovia, pallo kuitenkin Pasaselle. Lindström, Smirnov, Gibson, Smirnov lähtee hakemaan vapaata paikkaa. Gibson, hyvä syöttö. Smirnov kuitenkin hieman liian innokas tilanteessa ja on paitsio puolella. Gibson otti yhden kosketuksen liikaa, jolloin Smirnov heitti paitsio. Hyvin kuitenkin palloa siirreltiin pelaajalta toiselle. Tässä tämä Väisäsen edelleen tilanne. Yksi harhautus liikaa. Nyt olisi pitänyt jo heittää keskityksen. Rodrigo harhauttelee Malakeevin alasta pallon sivurajan yli. Rodrigo nopeasti rajaheittoa heittämään. Järvinen hakee palloa. Järvinen päätyrään tuntumassa vastassa Lindström, ja siinä näyttää Järvinen kokeneen pelimiehen aivoituksia ja kalastaa joukkueelle kulmapotku. Toistaiseksi nämä FC Lahden kulmat on erittäin vaarallisia, ja saavat vielä Järvisen tuonne hyvänä pääpelaajana mukaan, niin varmasti jotain syntyy. Tuttu mies antamassa Lahden kulmuria, pallon takana Rodrigo. Eipä tapahdu mitään. Alokasmainen erhe tällä kertaa Rodrigolle ja pallo suoraan etukulman tuntumasta päätyrään yli. Askelmerkit eivät oikein futana. Joo, ja saattaa olla, että Rodrigo käy pikkasen ylikierroksella tällä hetkellä. Keskittyminen herpaa. Ja painosanalla saattaa olla. 65 minuuttia kokonaisaikaa takana. Olemme suorassa lähetyksessä Anjalankosken Saviniemen
kaulilla kentällä. Yleisöä paikalla ehkä 2500, kuuluttaja varmasti kertoo jossain vaiheessa tarkan yleisömäärän. Marjamaa, Bola. Totuttuun tyyliin tässäkin ottelussa palkitaan pelin päätyttyä Kanaa Plussan pelaaja, ottelun positiivisin pelaaja. Varmasti ehdokkaita on melkoinen joukko. Ehkäpä unelmamaali tehnyt Jukka Lindström on tällä hetkellä vahvoin. Kyllä, kuukauden maalilla. Mutta tosiaan peliaika on vielä 25 minuuttia jäljellä, mitä vaan voittamaan. Tarkasti on Ismo Lius pysynyt Jupan pelaajan pihdissä. Nyt pääsee Lius väliin ja antaa Väisäselle. Väisäsen laukaus on kuitenkin luokka onneton tussu. Mitringillä ei mitään vaikeuksia. Ismo Lius on sikäli jännä pelaaja, että hän saattaa olla pimenossa 85 minuuttia. Sen jälkeen vielä 5 minuutissa 2 maalia. Näyttää siltä, että on saanut hänestä yliotteen, mutta sitten hän iskee vuokrakonsa. Ja kirjoittamaton sääntö hän kertoo ja toteaa, että kärkimies, kun on tehnyt yhden maalin, hän on täyttänyt paikkansa. Jopa aika hienosti sanottu. Pientä kuittia tähän Cobra lausadukseen. 2-0 numerot ruudussa. 66, kohta 67 minuuttia peliä pelattuna. Päivän muut Veikkausliigan kohteet. 43 minuuttia Jukka Lindström 1-0, Mika Hernysniemi 44 minuuttia 2-0. Täällä tuli jo Veikkauksen tunnari ja liigan muut kohteet. Tänään ei liigassa muita otteluja ole. Nyt näyttää kuvan ulkopuolelta lautamatin suonta vetää aika lailla. Ilmeisesti kuuma keli ja juostu kilometrit alkaa painaa pohkeessa. Malinen panee parastaan ja huutaa, että pelatkaa pojat, eli pelaa. Ja toki Mypa yrittää parhaansa ja Lahti panee täysillä kampoihin, hakee edelleen avausmaalia. Nyt Mypan pelaajat heittävät pallon sivurajan yli. Lautamatilla vetää suonta ja Bola tällä kertaa fair play hengessä auttaa lautamattia tässä tilanteessa. Varmasti suontakin vetää, mutta ehkä taktinen hengähdyspaussi siihen itselle kuin joukkueelle. Ja tässä välissä kerrotaan Veikkausliigan tulevista otteluista. Keskiviikkona Rovaniemen keskuskentällä, ylihuomenna Rops vastaan FC Jokerit. Ja ensi viikon, no tietenkin tämän viikon sunnuntaina, FC Haka VPS, FC Inter, Turun Palloseura, HJK, Kotkan TP ja Rops FC Lahti. Ja ainakin osa ottelusta tai mahdollisesti kaikki ottelut alkavat kello 13, koska Mika Formula pukkaavat myös päälle. Ja Jokereista pari sanaa. FC Jokerithan pelasi viime lauantaina Upton Parkilla Inter Totoa Westhamia vastaan. Varsin kunnioitettava 0-1 tappio antaa mielenkiintoista asetelmat ensin lauantaina toiseen osaotteluun. Katsotaan tämä tilanne rauhassa loppuun saakka, kun Smirnov, toinen venäläinen pikakiituri, lähtee täyttä vauhtia eteenpäin. Tällä kertaa oikealla jalalla keskitys Bolan päähän. Pallo tulee Huttuselle. Paitsi jossa Mika Hernesniemi. Niin, oliko yllätys vai miten kommentoisi tätä West Ham Jokerit ottelua? No itse asiassa odotin vähän vastaavaista tulosta. Ja tosiaan Jokerilla kaikki saumat kotona. Ja fakta on se, että näillä kansainvälisillä ottelulla ja hyvillä sellaisilla nostetaan suomalaisen jalkapallon imagoa ja arvostusta maailmaa. Pidämme peukkuja Pasi Rautiaisen luotsamalla Jokerille tähän toisen osaotteluun ja kerrotaan myös hieman Kanaa Plussan tulevasta jalkapallo-ohjelmistosta. Ensin katsotaan Mypan vaihto. Kentällä tulee numerolla 3 Samsa Timoska. 20 puolustaja, Teljan nousun nuorukaisi alun perin. Pelannut myös länsirannikolla Musan Salamien riveissä ja viime vuonna TPV:ssä, josta varsin riitaisen siirron jälkeen Mypa on syksyllä 98. Nuorten maajoukkue pelaaja. 185 senttiä, 77 kiloa. Erinomaisen ottelun tänään Mypa keskikentällä pelannut Arto Lautamatti loukkaantumisen takia joutuu jättämään tämän pelin kesken. Hän mulla päivänsä tyytyväinen, teki hyviä pystyjuoksia, juoksua ilman ja myös pallon kanssa. Kentältä pois siis 11 Arto Lautamatti. Niin, siitä tulevasta mahdollisesta kansainvälisestä huippumatsista Kanaa Plussalla. Jos FC Haka, kuten toivomme, selvittää tieltään färsaarilaisen Tuushavnin, ottelu pelataan Valkeakosken tehtiksellä.
yli huomenna keskiviikkona. Kanal Plus on siinä tapauksessa mukana 28. päivänä se oli, eli ensi viikon keskiviikkona FC Haka Glasgow Rangers -ottelussa, ja pidämme todellakin puoliamia peukkuja Hakalle, jotta tämä thrilleri nähtäisiin Kanal Plusilla. Siellä on Jonathan Juhasson ja Antti Niemeä, ja kyseessä huippuseura skottijätti Glasgow Rangers. Siinä haastetta Hakan suuntaan. Yleisö magneetti tämä Glasgow Rangers, ja brittifutis yleensäkin on suomalaisille aika tuttua, ja varmasti katsoja tulee paikalle aika monen määrä. Eetu Salo, Heikki Huovialla ja kumppanit tekivät päätöksen, että ottelu, jos siis Haka selvittää tämän Färsaarilaisjoukkueen tietä, ottelu tullaan pelaamaan tehtaan kentällä. Eli yleisöä ei saada niin paljon otteluun, mutta kotietu toki on kyseessä, eli tietää noin 3000 katsoja. Ja varmasti erittäin hyvä fiilis, joka on tärkeää kotijoukkoon. Se siitä mahdollisesta herkkupalasta. Tätä ottelua jäljellä vielä vajaa 20 minuuttia. Lahden rajaheittoa suorittamassa Petri Järvinen, Kovac. Häntä tavoitellaan, pallo menee kuitenkin päätyrään yli. Nypan maali potku. Näitä kramppeja näyttää olevan liikkeellä tänään. Toivottavasti täällä ei suut kramppaa. Annan homma päätöksen. Näin jälleen lähettää pitkällä potkulla pallon eteenpäin István Mitrin. Lippalakki on käännetty väärinpäin. Aurinko ei enää häikäise Ulkanasmolanin silmiä. Motturi. Huttusen kautta pallo Marjamaalle. Rodrigo. Pysynyt aika hyvin Nypan keskikentän pihdessä. Lius. Kovac. Vahvaa ukrainalaispelaaja, ja Aho roikkuu paidahelmassa, ja Peltola näkee rikkeen, aivan selvä tilanne. Ja jälkipelistä varoitus. Mutta niin kuin kuvasta nähdään, niin kyllä Kovac ensin repi. Ehkä Peltola oli sellaisessa kulmassa, ettei nähnyt tätä ensimmäistä repimistä, vaan tuon toisen, josta hän sitten tuomitsi vapaa-potku. Varoitus nuorelle vaihtopelaajalle Tuomas Aholle. Malinen näki sama kuin Kanerva. Kovacin repimisen. 72 minuuttia varoitus Tuomas Aho. Vapaapotku Lahdelle. FC Lahdelle hyvästä paikasta. Mitrin asettelee muuri oikeaan paikkaan. Näin tulee pallo takakulman kohden. Avustavan erotuomarin Filpun lippu on pystyssä. Pientä repimistä ja vapaapotku Nypalle. Vai olisiko jopa ollut paitsio? Ajattelin sitä, mutta en sanonut ääneen. Voin vannua. Koska yleensä avustava erotuomari tällaisessa tilanteessa. Katsotaan tästä uudelleen. Joku on siellä takatolpalla. Ei, Smoliushan näytti olevan, tai Väisänen. Joo. Kyllä, Filpulta oikea ratkaisu. Ja taas kerran hidastus kertoi karun ja armottoman totuuden. 73,5 minuuttia näyttää pelikello. Nyt Malakievilta harhasyöttöä. Lahti tulee kovaa vauhtia vastahyökkäykseen. Mypan pelaaja loukkaantuneena keskialueella. Krampista kärsii tällä kertaa Toni Huttunen. Ja Hernesniemi paiskaa pallon sivukatsomon puolelle. Yleisömäärä 2287. Kauden yleisöennätys Nypalle. Nypa kiittää. Mukava ja hyvä yleisömäärä. Ja tässä äskeinen Malakievi. Aivan puhdas taklaus. Erittäin hyvä sellainen Malakievi. Hän on pitänyt hyvin Rodrigon pimenossa tänään. Jatislav Malakiev, joka aloitti Venäjällä Rotor Volgogradin Eurocupista tutun joukkueen riveissä. Tämä on Nypan hänelle toinen seura Suomessa. Kemin pallotoverit 85, kakkos- ja ykkösdivarissa 3 edellistä vuotta. Kakkosdivarin pohjoislohko maalikuningas vuonna 96. Ihmetyttää tosiaan näin Trumpien lukuisa määrä, että onko nyt nestetankkaus ollut ihan asiallista vai tuskinpa huonosta kunnosta voi olla kysymys maalisen juoksuttamisen tuntiin. 2283 yleisömäärä tänään Nypan kauden ennätysyleisö. Yleisö on nähnyt varsin vauhdikkaan kamppailun tähän mennessä. Ja nyt seuraa Lahden 8. kulmapotku. Rodrigo antaa pallon maalin tuntumaan. Pallo pysyy Lahden hallussa. Kinnunen. Kinnuselta Pasaselle. Pasanen rauhoittaa alakertaa Motturille. Bola aivan vapaana. Motturi vetää pystyyn 16 viivalle.
Kovat säviää pääpallon. Nypä lähtee vastahyökkäykseen. Smirnov ei ole paitsossa. Hän lähti omalta kenttäalueelta. Smirnov vetää. Vetää taivaisiin. Hän ehkä katsoi, että Simola on hieman maalistaan ulkona. Tosin olisi voinut hieman rauhallisemmankin ratkaisun keksiä. Teki tällaisen ratkaisun. Peli jatkuu numerossa 2-0. Aho voittaa pääpallon. Ja kyllä nuorukainen Tuomas Aho voi olla tähän otteluun vaihdosta kentälle päästyä varsin tyytyväinen. Ensin hän kaitsi Ismo Liusta ja nyt vastassa jättiläinen Peter Kovac. Ja hyvin nuorukainen Aho pärjää Kovacin kanssa. Ei mitään hävettävää todellakaan. Ennakkoluuloton esitys ja hän pyrkii katkomaan nuo syötöt etupuolelta ihan oikein. Yleisö edelleen osallistuu vahvasti tähän peliin mukaan, kuten asiaan kuuluukin. Järvinen, Rodrigo ja kolme Mypa-pelaajaa kimpussa ja lopulta Rodrigo jaloista pallo menee sivurajan yli. Mypa-rajaheitto Mypan vaihtopenkin välittömästä läheisyydestä. Tämä Rodrigo ilme tarkoittaa, että nyt ei oma aika joukkueen peli kulje ja hän ihan selvästi turhautuu. Edelleen rajua taistelua kentällä Väisäseltä pallo Bolalle. Bola jatkaa maanmieheleen Rodrigolle. Rodrigo, hyvä ajatus, mutta pallo karkaa kentän rajojen ulkopuolelle. Hanselare alkaa pikkuhiljaa kiire. Varttipeliaikaa jäljellä ja 2-0 takaa jo asemassa. Tässä vaiheessa peli pitää selvästi yksinkertaistaa ja suoraviivaisemmin hakea kärkimiehen. Väisänen hakee nyt pallo alhaalta. Pallo maalivahti Simolalle. Bola. Gibson kaataa bolan ja varoitus kaupan päälle. 77 minuuttia näyttää kello. Ei kai siinä ollut mitään epäselvyyttä äskeisessä tilanteessa. Aivan selvä tapa. Kiirettä on pitänyt tuomari kolmikolla Peltola, Filppu ja Simojoki. Toistaiseksi kolmikko selvinnyt suhteellisen puhtaan paperin tästä urakasta. Ihan hyvä suoritus tuomari kolmikolla. Tässä nähdään uudelleen tämä taklaustilanne. Ja pahasti tuohon nilkan päälle, niin Gibson tramppaa. Omasta mielestä ilmeisesti hän yritti vain ainoastaan pallon. Aika pahasti myöhässä tosi. Motturi antamassa vierailijoiden vapaapotkua. Väisänen, hyvä kuoletus rinnalla, pallo alas. Ei tule hetkenkään rauhaa, missä on avut, ei missään. Ja Väisäsestä pallo kimpoa päätyrään yli. Hyvä puolustanut erittäin hyvin. Pallolliselle asetetaan aina kaksi pelaajaa. Yksi menee pallolliseen kiinni ja toinen varmistaa joka kentän osa-alueella. Yksinkertaisesti tila ja aikaan pois FC Lahdelta. Nyt näyttää siltä, että Kinnunen nostetaan ihan tuonne kärkeen Kovacin ja Liuksen seuraksi. Ja lisää päiden kolinaa yläilmoissa. Simola ottaa pallon. Lahdella on hoppu päällä. Motturi. Ja tämä varmasti kuulitte. Hän on Juha Malinen. Desibelejä noin 12. Ja aikoinaanhan Turun suunnalla käytiin huutokilpailu, jossa selostajamme J.P. Jalo Juha Malinen ottanut miestä mittoja. Kuulemma J.P. taisi ottaa niukasti voiton. J.P. ansaitulla kesälomalainen. J.P. kuviossa mukana, jos toivottavasti näemme sitten tämän Haka Glasgow Rangers ottelun. Se oli sitä aikaa, kun Malinen luotsasi Turun palloseuraa. Gibson pelaa hyvin pallon ja hyvin pelaa tilanteen myös Mika Hernesniemi. Hernesniemi! Nyt kuitenkin pallo karkaa hänen jalostaan ja pallon ottaa Motturi. Rodrigo. Ja ei ole hetkenkään rauhaa Lahden pelaajilla. Hyvä syöttö takaviisto, jos kova laukaus. Malakeev, Gibson! Tukijalka kuitenkin pettää ja pallo lähes Mypan talviharjoitteluhallille saakka. Rodrigolta huolimaton purku. Ja siitä avautuu Malakieville laukaisupaikka. Ja siinä Simola otti niin sanotun pyttypallon. Olisi voinut ehkä liimata, ei niin pahan kuti ollut kyseessä. Hetki sitten kentälle tullut Timoska voittaa puolestaan pääpallon. Smirnov. Pääpallot ollut tänään Mypan heiniä ja nyt pääpelivoimansa näyttää Nathan Gibson.
Smirnovilta erinomainen keskitys. Kova matala. Gibson tuli hyvin tuohon keskitykseen. Haki takakulma. Nathan Gibson, 190 senttinen, 24 kiloinen, isokokoinen kärki. Tässä uudelleen tämä kova matala. Gibson nousee erinomaisesti bolan etupuolelta puskuun. Gibsonilla ikää 29 vuotta. Hän on siis eteläafrikkalaispelaaja ja seuraa ympäri maailman. Sarawak Malesiassa, IFK Norrköping ja Niigata Japanin alasarjossa Mypan. Viime vuonna 98, tätä ennen 22 ottelua Mypan paidassa 9 maalia ja business-tutkinto suoritettuna floridalaisesta yliopistosta, joten bisneksetkin ovat varmasti tulevaisuudessa kunnossa. Järvinen. Hänet kaattaa Lindström. Ja vapaa potku Lahdelle. Vajaa, no ehkäpä suurin piirtein 10 minuuttia jäljellä. Riippuu sitten minkä verran lisäaikaa on tulossa. Rodrigon vapari. Edelleen Mypa selvittää lähestulkoon kaikki pääpallot nimissä. Pitää paikkansa. Aika yllättävä Rodrigon ratko. Siellä oli FC Lahden torniosasto tuolla takatolpalla. Kuitenkin hän yrittää etutolpaa. Ja jälleen Kinnunen häviää Timoskalle. Pääpallo taisteluun. Smirnov kiihdyttää vauhtiin. Pallon koppaa kuitenkin hyppysinsä Simola nopeasti heittämällä pallon peliin. Laidasta löytyy Bola. Pasanen viittoilee kaksin käsin toisella puolella. Pallo tänne. Pallo myös tulee. Syöttö on luokaton. Väliin pääsee. Ei ole paitsio. Malkeev ja ei ole Gibson paitsiossa. Tuleeko nyt 3-0? Gibson. Ja se on ihana maali. Se on taidokas maali. Maalitekijänä Nathan Gibson ja syöttäjänä numero 7. Vyacheslav Malakejev. Siinä parasta mahdollista Gibson ja upea esityö Malakejevilta 3-0. FC Lahden puolustus liian myöhään nousemaan ja Nathan Gibson tuli taustalla tähän pystysyöttöön. Ja pääsi näin aivan vapaasti Simola vastaan ja Maltila siisi pallon ohi. Simola sen verran kaukana, että tuossa oli tilaa mennä ohi. Pelimiehen maali. Gibson, jolla, jos nyt muistan oikein, niin parikin otteeseen tällä kaudella nenät ovat murtuneet, mutta nyt mies on täydessä terässä ja näinhän juhlii kauden 7. täysosumansa. Kyllä tärkeä mies ollut Mypalle niin maalien muodossa, mutta myös tarkentelujen. Gibson edelleen Mypan maalipörssin paalulla 7 maalilla. 23 ottelua Mypan paidassa ja tänään siis 10. täysosuma. Varsin hyvä on ollut kaveri osumatarkkuus. 82 minuuttia ja 3-0. Goodbye Lahti. Siltä vähän näyttää. Sitä myötä selvä. Tulosveto alustavasti 19-18. Tiedä sitten, mitä tämä vaikuttaa monivedon kuvioihin. Monivedossa siis muut kohteet. Allsvenskan ja Västra Frölunda Elfsborg ja AIK Norrköping. Jäikö Riven juttu äsken kesken? Ei sen kummemmin. Siis ihmettä täytyy Lahden keksiä. Futiksessa on tietenkin kaikki mahdollista, mutta nyt tilanne näyttää kyllä aika toivottomalta FC Lahden kannalta. Lahtelaisten mollivoittoiset otteet Veikkausliigassa sen kuvaan jatkuva. Toki sarjanousija Lahti on pelannut hyvin tällä kaudella, siitä osoituksena tämänhetkinen sarjasijoitus, joka on 5. Nyt kuitenkin 7. ottelu tulossa ja niissä vain 1 voitto tilillä. Takkiin tulee tänään, ei voi mitään. Missä muuten on lahtelaisten kannustusjoukot, en ole niitä pahammin tänään kuullut. Lahdella on hyvät fanit. Nyt on Gibson paitsiossa. Selvä tilanne. Näin nousee Pekka Simojoen lippu ja homma kuivuu koko. Siinä Bolalta paha pallon menetys. Aho voittaa pääpallon. Pallon keskialueella. Pallo saa Malakejev, joka luki äskeisessä tilanteessa peliä erinomaisesti. Vapauttava pystysyöttö Gibsonille ja 3-0 oli tosiasia. Malakejev ensin kypsytti Rodrigon ja nyt hän on päässyt itse enemmän peliin mukaan. Ja Rodrigon ilmeet ovat varsin kärsivät. Brassitaituri ei tällä hetkellä nauti pelaamisesta. Rodrigo kyllä ilme kertoo paljon. Eikä tuskastumisesta, mutta myös ottelun aiheuttamasta rasitusta. Hän ei tykkää siitä, että hän vastaa postimerkkiä. Eli vartioon ja hän tykkää liikkua vapaasti, hakea palloa ja rakentaa peliä. Mutta missään nimessä emme Rodia tuomitse. Varmasti myöhemmin tällä kaudella vielä nähdään
tältä brassipelaajalta. Hyviä otteita. Arvokas pelaaja omalle joukkueelle. Kyllä, tällä kaudella 5 maalin johtanutta syöttöä, eli suurin osa FC Lahden maaleista tuli Trodin kautta. 43 minuuttia, Jukka Lindström 1-0. Ja nyt tuleeko lisää? Malakejev vasurilla. Hyvä yritys etuyläkulmaa kohden tällä kertaa ohi. 1-0 siis Lindström, 2-0. 44 minuuttia Mika Herresmiä, 23 minuuttia Nathan Gibson. Tässä nähdään Mika moottori vasemmalla laidalla, ei jaksa nousta mun linjan mukana ylös ja näin pääsee Malakejev vain yksi läpi. Hän haki tuota etukulmaa kierteisellä vedolla. Ajatus hyvä. Toteutus jää vähän puutteellisesti. 26 minuuttia näyttää pelikello. Rodrigo, tekeekö Lahti vielä tässä ottelussa avausmaalin? Ismo Liuksella on 4 ottelun mittainen sopimus FC Lahden kanssa. Tämä ottelu on toinen avausottelussa. Ispi iski pallon FC Jatsin verkkoon ottelussa, joka päättyy 2-2. Sitä ottelu Lahti oli jo 0-2 tappiolla, nousi sitten 2-2 numeroihin. Hyvä Asmirevi keskitys, Gibson! Alakulmaa kohden, Simola torjuu. Nyt en kadehdi ollenkaan FC Lahden puolustus. Siellä on 3 miestä puolustamasta keskikenttä, ei enää jaksa tulla alas. Mypa saa ylivoimahyökkäyksiä jatkuvasti. Ja kaikki kunnia Mypan nuorille pelaajille. Tuomas Aho ja hetki sitten kentälle tullut Samsa Timoska on hoitanut kyllä tyylin nämä pääpallot nimissä. Näin aikailee Väisenä ja Gibson puolustuksen apuna. Erinomaista joukkueen moraalia ja joukkueen eteen pelaamista häneltä jatkuvalla syötöllä. Pitää paikkansa. Se on erittäin tärkeää, myös hyökkäät osallistuu puolustuspeliin. Motturi, Rodrigo, Motturi. Yleisö on innoissaan näkemästään Kinnusen päästä pallo pelialueen ulkopuolelle ja maalipotkuun Mypalla. Suhteellisen helpolla on päässyt Mypan maalilla Istvan Mitrin, sitä vastoin virkaveljellä Niko Simolalla on ollut huomattavasti enemmän hommia. Ismo Lius on nyt aika lailla kuviostuna toisella puolella. Hän ei ole saanut niitä juoksupalloja linjan taakse, jossa hän on parhaimmillaan. Ja syy on se, että Mypa on hallinnut keskialueita. Pitää paikkansa. Rodrigo ei ole pystynyt antaa, eikä hän ole päässyt palloon käsiksi, jotta hän olisi pystynyt antaa näitä avaavia syöttöjä Ismo Liukselle. Simola näyttää, että pakka ylös. Pallo keskialueelle. Tällä kertaa Malakejev saa pallon haltuunsa. Lindström, Rodrigo. Löysää on tänään Rodrigon pelaaminen. Marjamaa, Rodrigo. Gibson. Gibsonilla sitä vastaan peli-iloa on, vaikka muille jakaa. Rodrigo, Gibson, Smirnov. Bola. Ja vähin käy ennen kuin loppuu. Bolalta pallo Simolalle. Mypa on pelannut tänään erinomaista joukkuepeliä. 3-0 numerot eivät jätä minkäänlaisia ja minkäänlaista aihetta selittelyille. Mypa on ollut selkeästi tänään luokkaa parempi kuin vieraili FC Lahti. Ottelu ratkesi ensimmäisen puolen kahteen maaliin ja FC Lahden oli pakko nostaa pelaajaa hyökkäyksen, jolloin Mypa sai automaattisesti keskikentän haltuunsa. Taas heilahtaa. Varoitus Mypa kasvatille Tomi Kinnuselle. Siellä taidettiin antaa kyynärpäästä. Kinnunen tyrmäsi nurmen pintaan Mypa-kippari Toni Huttusen. Oliko tämä sitä turhautumista, mistä jo jokin aika sitten puhuit? Sitä nimenomaan. Ja näin, päin näkö. Sääntöjen mukaan ulosajon paikka. Muistu vaan vuoden 1998 MM-kisat mieleen, kun Blanche meni vastaavalaista ulos. Näin siis Kanerva muistelee tässä ottelussa. Kohta peli on muisto vain, kun 90 minuuttia tulee täyteen. Mahtava matsin on taituroinut Mypan keskialueella numero 7 Vyacheslav Malakejev. Huhujen mukaan 100 metriä luokkaa 10-11, jotain sinne päin. Hän ei nopeuttaan pystynyt vielä ainakaan tässä pelissä väläyttämään. Syöttöjä mutta kylläkin. Kyllä. Eikä mikään superhidas ole tämä toinenkaan venäläinen. Mutta Malakejev avut ovat olleet kyllä tuossa vartiointipelissä tänään. Hän on kyllä pimentänyt Rodrigon melko täydellistä.
Ja tällä hetkellä Mypa pyörittää mielimäärin vastustajansa. Taas tullaan. Gibson keskellä vapaana. Gibsonille syöttö, mutta Simola liukuu väliin. Erinomainen syöttö maaliluukulle Miikka Multaharjulta, mutta hyvin lukitilannetta myös Niko Simola. Ehkä hieman liikaa eteen. Tosin puolustaja peitti ton syöttösuojan aika hyvin. Marjamaa. Syöttö laitaan. Pitkästä aikaa pallon saa haltuunsa Ismolius. Liuksen keskitys. Kovac. Marjamaa ja paitsi. Hyvin rakennettu tilanne kuitenkin, että siinä haettiin suoraviivisesti tuolta laidalta Kovacin päältä. Ja tässähän Kovac on kaikkein parhaimmillaan. Hän pääsee pudottamaan noita korkeita palloja sitten joukkueen tovereille. Maalisen erouhka näköjään sytytti Anjalan koskilaisjoukkueen Mypan uuteen nousuun. Ja tämänpäiväisellä esityksellä monet muutkin liigajoukkueet saavat olla varuillaan Mypan kanssa. Mypan erittäin täysosuma esitys. Erittäin vaarallinen kotona kaikille liigajoukkueille. Multaharju. Taituroi pallo eteenpäin. Gibson ei ole paitsiossa. Gibson! Ihan 4-0! Ai. Kunnon tuuletukset päälle. Etelä-afrikkalaista taituruutta. Nathan Gibson. Ihmetyttää maalivahti Simolan toiminta tässä. Hän ei kun sementti seisomaan. Hän olisi kyllä ehtynyt varmasti tuohon palloon. Nyt Gibson oli helppo työ siirtää pallon verkon perukkoon. Järkevä syöttö Multaharjulta kantapäällä Malakieville ja Malakieve. Ja jälleen siellä Pasanen alimpana pelaajana, ei ollut paitsi kyseessä. Pasanen hölkkäpolulla. Kyllä. Ja jos tähän maaliin kaksi tässä syöttäjää laitetaan, niin Multaharju antaa avaussyötön ja toinen syöttää Malakieve. Ja tässä vielä ratkaisussa Gibson ovelasti ulkosyrjällä, kuitenkaan kierrettä laittamatta. Jos hän olisi laittanut kierrettä, siihen pallo olisi mennyt tolpan toiselle puolelle. Ja samanaikaisesti M. Kanervan analyysien kanssa tämä ottelu on saatu päätökseen. Nathan Gibson, kahden maalin mies. Sankareita Mypalla tänään pilvin pimein. Lopputulos, selkeä osoitus Mypan paremmuudesta. Mypa 4, FC Lahti 0. Ei sijaa selittelyyn, mutta toki analyysit täältä vielä tulevat. Rumat lukemat FC Lahden kannalta, mutta ajattelen näitä meidän avainpelaajamme, aika nappiin meni. Gibson kaksi maalia, Multaharju erittäin vahva esimerkiksi tuolla oikealla laidalla. Ja Malakieu vartiovena pelaaja teki hienoa työtä. Kenelle annetaan Ilta-Sanomien 3 tähtipistettä tänään? Hän on kotijoukkueen numero 20, number 20, Nathan Gibson! Ilta-Sanomat 3 tähden mies, varsin oikeutetusti Nathan Gibson. Hieno esitys. Ne kauan odotetut kaksinkappalot jäävät kuitenkin aika vähin. Gibson kunnostautui tänään paremminkin nurmen pinnassa, eli hän toimitti pallot omille ja mikä tärkeää, kaksi palloa maaliin. Ja ottelun toiseksi parhaaksi pelaajaksi Raati arvioi numero 15, Mypan Mika Hernesniemi. Edelleen kotijoukkue Mypa. Todennäköisesti Lindström. Miikka Multaharju. Aha, Miikka Multaharju sitten. Lindströmiä ei tästä unelmamaalista muistettu tähdillä. Kaikki kyseiset herrat pelasivat erinomaisen ottelun Mypan joukkueessa. Niinpä 48-30 alustavasti. Tulosjoto kerroin tulokselle 4-0. Hän on numero 16, Toni Huttunen. Toni Huttunen on Kanaa Plussan pluspelaaja. Hyvä esitys. Erittäin varma, etenkin ensimmäisellä puolella hän tuli Multaharjun kanssa hyvin täältä oikealta. Puolustuspeli etenkin onnistui häneltä erittäin hyvä. Näin on Raati tehnyt oman ratkaisunsa. Palkittavia olisi varmasti ollut enemmänkin. Koko joukkue itse asiassa. Kerrataan vielä maalit. Jukka Lindström 1-0, 2-0, Mika Hernesniemi 3-0 ja 4-0, Nathan Gibson. Lahden takkuilu jatkuu, Mypa on hyvässä putkessa. Ja kohta on vuorossa taas haastatteluja, mutta ne tulevat hetkisen kuluttua. Ottelun erotuomari kolmikko selvisi myös Urakasta hyvin. Päätuomarina siis tänään esiintyi Mika Peltola ja avustavat Jyrki Filppu ja Pekka Simojoki. No kyllähän tästä voidaan vähän niin kuin ei oikein kunnolla housuissansa pysyä joukkojohtajat. Niin, siinä Gibson ja Kinnunen sanalevat keskenään. Gibson toki kahdella maalillaan oli ratkaisevassa asemassa. 3-0 ja 4-0 maalit tämän miehen käsialaa, mutta nuoret pelaajat. Multaharju, Lindström, Aho. Hyvät tohteet tänään.
ennakkoluuton esitys kaikilta kavereilta ja hoitavat hommansa tyylikkäästi. Tästäkin kuvasta ei ole vaikea päätellä, kumpi joukkue tänään hävisi. Kyllä siellä on varmaan kaverilla mielimaissa. 0-4 takissa ja matkalla. Ja nyt on vuorossa valmentaja haastattelu. Täällä ollaan Mati Piinapenkissä. Malisella on ainakin erittäin tuommoinen muikea ilme. 4-0. Kertaa vähän, millainen ilta. Hieno ilta tietenkin. No ei oikeastaan parempaa voi odottaa. Lomalta tullessa pikkusen kysymysmerkki fiilikset oli. Lahdella oli hyvä pelirytmi päällä ja meidän oma pelikunto oli itse kysymysmerkki vähän tässä. Mutta tahtotaso oli sitä luokkaa, että tällä lailla voitetaan pelejä. Ja kun tämmöistä tahtotasoa pystyy vaan pitämään yllä, niin pelikin sitä komistuu. Itse asiassa kyllähän tässäkin hyviä suorituksia oli, mutta että me pystyttiin Rodrigo pitämään pelistä pois ja vastustajan sitten syötöt oli kohtuullisen helppoja meidän puolustukselle. Ja siitä päästiin sitten oma peli pyöräyttää sitten käyntiin. Kuinka valmentaa nyt ruoski joukkueeseen tämmöisen voiton tahdon ja kuinka pidetään tämä tahtotaso yllä? Me pelattiin 5 peliä ja saatiin 2 pistettä tuossa. Siinä on, ei sitä tarvitse kuin muistella aina näitä menneitä. Että mä toivon, että se oli meidän viimeinen pohjakosketus. Okei, kiitos Juha Malinen ja ei muuta kuin jatkoja vaan. Sitten on vähän murtuneempi mies, eli Esa Pekonen 4-0 tuli tänään takkiin. Miksi? No joo, MyPä on halus paljon enempiä. Siis tietysti noin 2 viimeistä oli kosmetiikkaa. Sitten kun me satsattiin ylös, pelattiin mies miestä vasta alhaalla, että niitä aina tulee. Mutta kyllä MyPä oli niin paljon halus enempi voittoja, että kyllä tämä oli niinku aivan niinku sellainen tahtotasolta ne meiltä niinku luokaton suoritus kyllä. Että. Numerot oli aika raat. Onko Lahti tällä hetkellä tämän tasoinen joukkue? No ei, me jaksa uskoa, että me näin huonoja ollaan, että nyt pitää vaan koittaa koota itsensä ja lähteä jatkamaan näitä pelejä. Pari viikon päästä, kun tullaan Lahteen, silloin on uusi joukkue, näinkö lupaat? No kyllä mä lupaan, että se niinku yritystä pitää olla enempi kuin tässä pelissä. Okei, Peksa, kiitos ja pääset tonne poikien pariin, niin varmasti on jotain sanottavaa myös heille. Joo, kiitos. Ja sitten odotellaan pieni hetki ja varmasti saadaan se kentän positiivisin pelaaja, eli Huttusen Toni tänne vielä haastatteluun. Ennen sitä kerrotaan tältä selostamosta se tosiasia, että Nathan Gibson kahdella tehdyllä maalillaan nousi maalipörssissä jo kakkoseksi. Valeri Popovic on 13 maalin mies, Gibson nyt kakkosena 8 maalilla ja 7 maalin pelureita Kai Nyyssönen ja Ville Priha. Näin on ja tosiaan kun listaa katsoin, niin toivoisin, että siellä enemmän olisi näitä kotimaisia pelaajia Kai Nyyssösen lisäksi. Tosiaan se kuitenkin on, että näitä ulkomaalaisia hankitaan joukkueeseen maalin tekijöiksi. Mutta haastattelu otetaan seuraavaksi kotimainen pelaaja. Hän on Ottelun Kana Plus pelaaja Toni Huttunen. Onneksi olkoon Toni Huttunen positiivisin pelaaja kentällä vai kuinka? No se on aina jonkun näkemys, että ehkä tänään kyllä taisteltiin koko joukkue taisteli hyvin ja se, kenet nyt valitsee positiivisemmin, niin se nyt on tietysti aina ihan sama. Joukkueen kapteeni kuitenkin ja esimerkkiä varmasti näytit tuolla kentällä. No kyllä, minä ainakin pyrin niin kuin taistelemaan joka pallosta ja loppuun asti ja sitä kautta niin kuin osoittaa muille esimerkki. Tuli tuossa lopussa pieni isku Klyyvariin. Kertaa vähän tilannetta, miten? No, minä menin siihen vähän Kinnusen Tompaan, vähän karkas pallo ja menin vähän silleen kylkeen menin siihen ja se vähän hermostui siitä sitten ja törkkäsi sitten vähän kyynärpäällä vai sormilla vai millä se tuohon naamaan vähän. Mutta ei sen pahempaa. Tässä on nyt kuitenkin hyvä lomalta paluu, varmasti on hyvä mieli. Onko Myllykoski tästä eteenpäin yhtä vahva joukkue? No kyllä, minä uskon, että tälleen, jos me pelataan jokainen taistelee samalla tavalla, niin varmaan tulee hyvää jälkeä jatkossakin. Ja Jannea ei tarvitse odottaa, Janne saa sairastella ihan rauhassa itsensä kuntoon. No tietenkin se olisi hyvä, kun Janne tulisi mukaan, niin saataisiin vähän lisää laajuutta tuohon peliin. Kiitos Toni sulle ja ei muuta kuin pääset tuonne loppuvenyttelyyn. Me kiitellään luultavasti täältä kentän pohjalta ja annetaan vielä puheenvuoro tuonne meidän selostajakaksikolle. Olkaa hyvä Mikko. Kiitos näin siis Matti Tammisto ja vahvalla kymenlaaksolaisella murteella Toni Huttunen, joka pelasi hyvän ottelun MyPan takalinjoilla. Kohtaan vuorossa statistiikka ja se tulee tässä. Tämä ehkä hieman valehtelee, jos ajatellaan pelin hallintaa, niin kyllä enemmän pallo oli FC Lahden päässä tällä toisella puoliajalla keskikentällä. Suunnilleen aika samanlaiset lukemat kuin ensimmäisellä puolella. Ja tässä tämä niinku kuvaa paremminkin sitä, että yllättäen kyllä näyttää siltä, että FC Lahti olisi hallinnut pallon, mutta todellisuudessa kyllä vaarallisimmat paikat tulivat MyPalle. Ja siitä osoituksena 4 maalia.
Kyllä, kyllä peli ratkesi niihin kahteen ensimmäisen puolen lopun maaliin. Tässä laukaisukartta MyPalta, että aika määrä laukauksia ja mikä tärkeintä, kaksi valkoista läikkää siellä, niin ne on mennyt maaliin ja numero 20 asialla. Ja tämä kuvaa hyvinkin sitä, mitä äsken totesin, niin ainoastaan kaksi laukausta ja aika epätoivoiselta etäisyykseltä. Ja faktaa, 27 laukaukset. Eli MyPa halusi tänään enemmän laukoja enemmän ja myös osui paremmin. Vapapotkujen määrä aika lailla kertoi siitä kovasta taistelusta, mitä tänään nähtiin. Ja paitsiot tilastonkin saatiin merkintöä toisella puolella. Paitsiot 3-2 MyPalle. Tässä sitten MyPan kannalta sitä tärkeintä, eli sarjataulukkoa. MyPa nyt sarjassa viidentenä ohitti näin ollen FC Lahden. Lahti, FC Lahti kuudentena 21 pisteellä. Ja MyPan kannalta homma näyttää varsin hyvältä tasapisteessä Jatsin kanssa. MyPa edelleen tiukasti mitali taistossa mukana. Miksei myös Lahtikin? Kyllä heillä kaksi peräkkäistä voittoa nytten ja hyvä buumi päällä. Tästä on heidän hyvä jatkaa. Nyt tosiaan, niin kuin Peksa sanoi, nyt FC Lahden täytyy koota itsensä ja näyttää, että he osaavat ja pystyvät parempaa kuin tänään esittivät. Onnellinen ja tyytyväinen Juha Malinen jälkipolvensa kanssa vielä leikkii Saviniemen nurmikolla. Seuraava ottelu siis toivon mukaan 28. päivä kuluvaa kuuta. FC Haka Glasgow Rangers olisi aikamoinen herkkupala sitä odotellessa. Ja kerrotaan vielä se, että jossain lehtitiedossa on esiintynyt, että näyttäisimme ottelu FC Jats TPV. Sitä emme kuitenkaan näytä. Näytämme Hakan ottelun, jos Rangers-peli on tulossa. Ja highlightsit tähän loppuun ja näiden kuvien myötä kiitoksia tästä illasta ja hyvää kesän jatkoa. Kiitoksia Markku Kanerva. Kiitoksia, kuulemiin.